kallista, mitä kyllä. No niin. Olla huoneeseen keskustelemaan. Nean somekäyttäytymisestä. Käydään läpi kaikki säännöt ja somen käyttöopas ja vastaisuuden varalle. Joo, joo, se on ihan hyvä, ihan hyvä. Ja kaikki, varmaan nämä journalistiset säännötkin olisi sitten varmaan hyvä tässä vaiheessa tsekkaa. Joo, mutta toivotetaan kaikki tervetulleeksi Naisten Makasiinin pariin. Tervetuloa. Tervetuloa. Tämä on meidän ensimmäinen ei-live-lähetys. Joo, eli nyt jotta me saadaan teille katsojille mahdollisimman hyvää äänen ja kuvan laatua, niin tehdään nyt tällainen kokeilu. Toivottavasti tästä tulee ihan pysyvä juttu, että varsinkin kun meillä on näitä ihania vieraita, niin tehtäisiin silloin etukäteen, että varmistetaan sitten se, että niitä on kiva katsoa ja kuunnella sitten jälkikäteenkin. Mutta tosiaan sinne saa kommentoida ihan samalla tavalla niin kuin aikaisemminkin omia fiiliksiä ja mietteitä, että ihan nyt voidaan vähän niin kuin leikkiä, että ollaan livessä, eiks niin? Joo, onko sulla jotain sanottavaa tähän? Ei. Mä voisin ehkä esitellä meidän vieraan. Meillä on täällä Nea. Nea tulee aloittamaan oman shown levelissä. Me otettiin vähän tällainen, mikä se on? Varas lähtö. Kutsuttiin Nea tänne ja... Joo. Tänään juvaillaan. Joo, superhienoa saada olla täällä. Ihanaa. Joo, siis me ollaan Manninkaan itse asiassa jo ihan... Ennen kuin me edes aloitettiin Naisten Makasiinia, niin me mietittiin, että vitsit, että olisi siisti saada niin kuin Nea tänne. Yes. Ja sitten kun me kuultiin, että Nea tuleekin tekee omaa showta leveliin, niin meillä iski kauhean paniikki, että äkkiä. Ja sitten meillä kävi niin hyvä tuuri, että Nea osattu just olemaan sopiva tämmöinen väli, että hän pääsi nyt tänne meidän haastatteluun. Niin me voidaan nyt tälleen kysyä kaikkea, mitä meillä on ollut kysyttävänä, ja sitten niinku samalla vähän niinku esitellä teille katsojille Neaa, että kuka Nea on ja millaisesta showsta tulee sitten olemaan kyse, kun homma lähtee käyntiin. Mutta kerro itsestäsi, kuka sä niinku olet? Mitä? Koska varmasti siellä on, niin koska siis varmasti tuolla on nyt katsojissa ihmisiä, jotka ei ole ehkä koskaan susta kuullutkaan, niin mitä sä kertoisit semmoiselle itsestäsi, joka ei ole koskaan kuullutkaan susta? Se on tosi hyvä kysymys. Mä en ikinä tiedä, pitäisikö mun niinku lähteä sille ura ensin, vai jotenkin siis joku joo, harrastukset aina. Ensin. Ja sit vielä, kun itekin tietäisit, että kuka on. Mut kyllä musta tuntuu, että jotenkin viimeisen vuoden aikaan sitä on kyllä käynyt jotenkin läpi niin isoja keloja, että nyt tuntuu sellainen aika silleen varmalta kaikki se, mitä on. Tai ehkä tavallaan sitä kautta, just kun on tajunnut, että miten epävarmaa kaikki tässä maailmassa elämässä on, niin sitten jotenkin sieltä on saanut sellaista voimaa. No joo, mutta anyway, mä oon siis ammatiltani toimittaja. Ja mä oon vielä sillain aika urani alussa. Mä oon tehnyt näitä juttuja kohta 2 vuotta. Mulla on siis oma yritys. Ja friikkuna teen erilaisia toimittajajuttuja. Ja sitten... nyt mä oon niinku aika paljon myös sellain vähän enemmän tehnyt somea ja jotenkin kommentoinut yhteiskunnallisia juttuja siellä. Se tuntuu tosi omalta ja semmoiselta kivalta jutulta ja tärkeältä myöskin, että eihän sitä niinku muuten tekisi, ellei se sydämestä tulisi. Haluaisin kysyä, että miten sä niinku ajauduit toimittajaksi tai milloin se idea tuli ja... Joo, no se on kyllä hyvä kysymys, koska musta tuntuu, että se on tietyssä mielessä ollut kyllä mulla jo ihan lapsesta asti. Jo lapsena mä muistan, että mä tein kaikki omia sanomalehtiä ja kirjoja. Oikeesti? Joo, se on jotenkin... Wow. Se oli sellainen, mitä mä tein niin kuin päivittäin. Mutta se pitäisi kirjoittaa siis. Joo, ja... Niin kuin kertoa tarinoita ja sellaista. Ja sitten niin kuin, no aina välillä mä oon halunnut olla laulaja tai jotain muuta, joku poliisikin mä joskus halusin olla ja sellaista, mutta sitten niin kuin, kyllä aina mulla on ollut jotenkin
mielessä se, että mä haluan niinku tuoda esille erilaisia ihmisiä. Ja sitten toisaalta myös kertoa niinku itsekin mun omia ajatuksia. Ja, ja jotenkin siitä sitten, en mä tiedä, se on varmaan vaan, että asiat vaan tapahtuu niin kuin on tarkoitus tapahtua. Ja sitten sitä on vähän niinku ajautunut sille tielle. Kyllä mulla oli siis lukion jälkeen, mulla oli niinku, olisiko ollut 1 vai 2 välivuotta, ja mä olin vähän silleen, että mä oikein tiedän, että mitä mä nyt oikein niinku teen, ja että haluatko tehdä musaa vai mitä. Ja se oli oikeasti aika vaikeetakin, kun tuntui, että oli aika silleen hukassa. Mutta sitten mä sain idean, että okei, että mä menen sinne Laajasalan opistoon. Okay. Ja sitten mä menin sinne. Ja se oli kyllä niin oikea valinta mulle, kun mä oon tosi semmoinen, niin kuin, että mä tykkään itse testaa ja tehdä. Ja tavallaan, että mulla ehkä on se mun niin kuin, ajatus tai tapa, millä mä teen, niin on se, että mä kokeilen ensin ja sitten mä vasta mietin. Niin sitten se koulu oli täydellinen, koska se oli silleen tosi käytännönläheinen ja siinä pääsin suoraan hyppää vaan testaa kaikenlaisia juttuja. Ja sitten siellä mä jotenkin kiinnostuin tosi paljon niinku audiosta ja sellaisesta niinku äänitaiteesta ja myös niinku äänikerronnasta. Ja mä tein siellä semmoisen #huora-nimisen audiodokkarin. Ja sitten osallistuin sillä semmoiseen Ylen Short Talks-kilpailuun. Ja sitten lopulta voitin sen, niin kuin sen Suomen kilpailun. Ja sitten jotenkin mä luulen, että siitä sitten niin kuin varmasti asiat alkoi etenee vähän vielä enemmän sillä vauhdilla. Ja jotenkin tuli se, että okei, että vitsi, että mulla on kyllä jotenkin tärkeää puhua niin kuin mulle tärkeistä asioista. Ja sitten jotenkin sitä kautta tehdä jotain hyvää, luoda hyvää tänne maailmaan. Keskustella ja mikä on audiodokkari? Onko se vähän joku podcast vai? No se on miten mä sen selittäis? Se mun oli siis semmoinen 3 minuuttia pitkä, että mä eka nauhoitin niinku tunnin kerran sitä tarinaa ja sit mä edasin sen 3 minuuttia pitkäksi, että mitä oikeasta apua? Ei mulla nyt ole mitään semmoista vastausta, mutta siinä niinku, kun ne voi olla ihan laidasta laitaa, mutta se on tavallaan semmoinen dokumentti, mutta niinku audiomuodossa, mutta kun se voi olla ihan mitä tahansa, mun mielestä niinku ääni on jotenkin tosi kiehtova elementti sillä tavalla, että kun sä niinku kuuntelet jotain, niin sä keskityt vaan siihen ääneen ja sä pystyt niinku tekemään tosi semmoisia voimakkaita tarinoita niinku tuomaan sillä äänellä, ja sitten just kun niinku sä pistit silmät kiinni ja sä vaan kuuntelet. Niin se on... sulla on mitään niinku visuaalista siinä, mikä niinku vie sen huomion. Tai silleen, niin se on tosi silleen vaikuttava mun mielestä. Nyt mulla on myös tässä toinenkin audioon liittyvä projekti meneillään, mutta se on vielä vähän salainen, mutta siitä tulen kertomaan myöhemmin. Okay. Mutta jotenkin, että sieltä lähti se kiinnostus audioon ja tällaiseen kaikkeen. Joo. Siis mä jäin vielä miettimään sitä, kun sä puhuit siitä sun työstä tai tästä audio, mikä se olikaan video tai tänä, missä siis sen nimi oli Huora. Joo. Aika niinku silleen säväyttävä nimi tällaiselle kouluprojektille. Haluatko sä vähän avata, että mistä tää niinku nimi sai niin kuin inspiraationsa ja mitä tämä käsittelee, mitä sä teit? No se on se oli siis semmoinen omakohtainen tarina, minkä mä kerroin siinä. Mulla oli vuosi sitten myös semmoinen Ei meidän häpeä -niminen kampanja, missä mä niinku myös puhuin tästä niinku, se oli siis tällainen seksuaaliväkivalta-tapaus, niin puhuin siitä ja tavallaan annoin kasvot seksuaalista väkivaltaa kokeneille. Mutta se oli siis tosiaan semmoinen tapahtuma, mikä oli, kun mä olin teini-ikäinen, niin mä olin jossain tällaisessa kotibileissä ja sitten siellä
harrastin ensimmäistä kertaa seksiä tuntemattoman miehen kanssa. Ja sitten sinne, jossain vaiheessa sinne huoneeseen pöllähti joukko ihmisiä tai niitä bile-tyyppejä. Sitten he niin kuin kuvasi sen tilanteen, kun harrastettiin seksiä. Niin tota... Herra Jumala. Niin. Ja se sitten voitte kuvitella, mitä tapahtuu sen jälkeen, niin se tietysti leviää ympäri somea. Mä sain sitten välittömästi huoran leiman. Ja tota... Ja se oli silleen tosi kova paikka. Se oli niinku kesällä ja sit seuraavan syksyn mä aloitin siis lukion uudessa koulussa. Ja silloin me käytettiin tätä Ask FM-sovellusta, en tiedä, onko teillä ollut sitä. Joo, mä tiedän sen, ei ollut, mutta tiedän. Joo. Joo, niin tota, niin siellä pystyi sille anonyyminä laittaa ja kaikki jotain, niinku niillä, keillä oli profiili siellä, niin sit sielläkin sain vaan huora kommenttia ja kaikkea, mitä vittua, sä oot, niinku, ymmärrät se, mitä sä oot mennyt tekemään ja niinku, että toi on ihan niinku, sä oot tosi ällättävä lutka ja mitä sä luulet nyt, että sä tuut tänne meidän kouluun ja niinku, en mä tiedä, kaikkea ihan hirveetä. Se oli kyllä oikeesti, se oli siis tosi raskas elämänvaihe ja näin, mutta niinku mun tavallaan se syy, miksi mä haluan tästä aiheesta puhua, niin on se, että mä oon selvinnyt tosta. Mm. Ja se, millä mä oon selvinnyt, niin no, se on tietysti ollut niinku pitkä matka, mutta kyllä siinä on paljon, niin kun oon käyttänyt niin kun positiivista psykologiaa esimerkiksi silleen apuna ihan tavallaan tietämättömänikin, mitä on sanottu. Tietämättömyydestä. Mulla oli jo siis silloin teininä, että vaikka se oli tosi silleen raskasta ja silloin eka kertaa mulla on ollut niinku itselläni semmosia niinku itsetuhoisia itsemurha-ajatuksia mun päässä. Mä muistan aina, että mä niin kävelin yhdelle sellaiselle sillalle lähden meidän kotona. Mm. Ja sitten siellä mä aina mietin, niin kun mä katsoin sinne alas mereen, että okei, että jos ei ole niin mitään muuta vaihtoehtoa, niin mä niin tiedän, että minne mä voin tulla. Ja miten mä voin päästä eroon tästä kaikesta. Mutta silti mulla oli jotenkin niin vahva semmoinen ajatus mun päässä, että ei tää voi olla tässä. Että mulla on pakko olla joku muu niinku keino selvitä tästä kaikesta. Ja että mä en vaan halua luovuttaa. Ja sitten sit mä ihan tietoisesti aloin niinku harjoittaa niinku positiivista ajattelua ja tein asioita, mistä mä sain voimaa. Mä lauloin ja jotenkin aloin katsoa maailmaa silleen jotenkin sellaisesta positiivisesta näkökulmasta ja löytää kaikkea niin kuin sitä hyvää, mitä oli kuitenkin olemassa. Ja mulla oli, onneksi oli myös hyviä ystäviä tukena ja sitten loput myös mun vanhemmat, sit kun mä heille uskallin sit loput kertoa. Niin siitä sitten pikkuhiljaa on päästy eteenpäin ja mun viesti on just se, että jos jotain tällaista on niin kuin tapahtunut ihan niin kuin kelle tahansa, niin oikeasti mä haluan vaan jotenkin lähettää semmoista toivoa niin kuin kaikille ja sitä, että sun elämä ei niin kuin pääty siihen. Niin, kaikesta mahdollista selvitä ja siihen löytyy paljon työkaluja ja niin kuin, että on niin kuin paljon semmoisia työkaluja, mitkä oikeasti tekee sulle hyvää. Et jotenkin välillä on mulla siis tonkin jälkeen ollut kaikenlaisia tilanteita, missä on ajatellut, että se ainut vaihtoehto on oikeasti vaan niin kuin lähteä tästä maailmasta. Mutta enää ei kyllä ole niin. Ja se on ihanaa, että sitä on löytänyt esimerkiksi vaikka meditaatio ja niin kuin sen henkisen puolen, niin tietää, että siinä omassa voimassa on hyvä olla. Joo. Sä puhuit itse asiassa tänään
mä katsoin sun Instagram-storia, niin sä puhuit henkisyydestä tai hengellisyydestä. Ja että sulla on niinku joku tämmönen usko johonkin. Niin voisitko sä avata tätä jonkun verran? Että mitä se niinku sit käytännössä on? Mihin sä uskot? Mikä sun elämän filosofia on? Joo. Tästä jotenkin nyt tosi silleen kiinnostavaa puhua tällä tavalla, kun en ole vielä niin kuin silleen puhunut ihan hirveästi. Mutta se on semmoinen, mikä niin kuin tietyssä mielessä, joo, kyllä se uskonto on ollut lapsesta asti meilläkin jollain tavalla niin kuin perheessä silloin, että ollaan vaikka tehty iltarukous tai jotain tämmöistä, mutta se on ehkä ollut jotenkin enemmän semmoinen tapa niin kuin, että en mä ole ehkä aikaisemmin välttämättä tuntenut, että sinne niin kuin, että oikeasti, että olisi olemassa se niin kuin suurempi voima. Kyllä mä oon myös aina välillä rukoillut, jos on ollut niin kuin vaikka vaikeita tilanteita, niin sitä mä oon tehnyt. Että jollain tavalla se on ollut, että mä oon ajatellut, että jossain täällä niin kuin on jotain suurempaa. Mutta sitten se, miten se niin kuin mulla alkoi pikkuhiljaa heräile oikein sinne kunnolla, niin oli varmasti eka steppi siihen oli vähän yli vuosi sitten, kun mä olin tuolla Shökkarilla, Ahvenanmaalla. Se on mun sellainen lempparipaikka. Mä oon siellä joskus ollut kesätöissä. Ja se on ihan sellainen pieni saari. Siellä on 200 asukasta, se on Suomen toiseksi pienin kunta. Naapurisaari on pienin. Ja Ahvenanmaa tietopaketti. Niin sinne lähdin siis 8 viikoksi telttailee yksin, koska oli semmoinen fiilis, että tarvii vähän niin kuin rauhoittua. Että mä sain siis ADHD-diagnoosin tuossa vuosi sitten, mutta... Hei! Onneksi olkoon! Mutta tosin tällä hetkellä mä yritän opetella siitä eroon siitä diagnoosista. Mutta silloin se oli niin kuin aika silleen kova paikka ja siinä oli paljon aivot ja mieli surras näin. Niin lähdin sinne rauhoittua. Ja sitten, kun mä olin niinku päättänyt, vaikka mulla on siellä tuttu, mutta mä olin päättänyt, että nyt mä oon, niinku, mä oon täysin niinku omissa oloissa, tai ainakin niin paljon kuin mahdollista, että nyt on aika rauhoittua, mutta sitten mä kuitenkin, mulla oli semmoinen fiilis, että mä tarviin jollain tavalla jotain sellaista rutiinia päivään, niin sitten mä kävin aina vähintään kerran päivässä kirkossa. Siellä on aivan upea kirkko, se on semmoinen, olisiko nyt yli 1500-luvulta tai jotain, siis vanha kirkko. Ja mä en ollut ikinä aikaisemmin silleen niin kuin käynyt kirkossa jotenkin, että se olisi joku tommonen päivittäinen rituaali. Ja että mä menisin sinne nimenomaan silleen rauhoittua, mutta mä aloin tekemään sitä ja mä huomasin, että se teki tosi hyvää mulle. Se oli ihanaa vaan niin kuin istua siellä tyhjässä kirkossa yksin. Ja jotenkin mä vaan tunnen, että se niinku tuoksuu se kirkko ja sit niinku se tuntui niin oudolta, että siellä mä olin niinku ihan täysin hiljaisuudessa, niinku kuuntelin oikein sitä hiljaisuutta. Ja se oli ihanaa, siellä niinku tuntui, että aivot saa levätä ja näin. Ja ehkä mä vähän odotin, että voisikohan se Jumala nyt jotenkin tai Jeesus ilmestyä tänne mulle, tai edes joku enkeli tai jotain. Niin, edes joku nyt tänne! Mä tein sinne sitten ikinä tullut mitään sellaista, mutta siellä niinku lähti se jotenkin semmoinen matka omaan itseensä ja semmoiseen omaan voimaan ja rauhoittumiseen. Ja sitten taas seuraava semmoinen sysäys sille oli tuossa viime talvena. Mä olin siis tosi ahistunut viime syksynä tai siinä niinku loppusyksystä ja talvella, koska mä olin silloin aika syvällä semmoisissa niinku feministipiireissä ja siellä niin kuin olin jotenkin, mikä se on, tämä woke-kulttuuri, niin se oli jotenkin vahvasti läsnä siinä niissä porukoissa, missä mä silloin olin. Ja siellä on niin kuin tavallaan paljon hyviä juttuja, joo, mutta jotenkin mä vaan huomasin, että mä en ollut hirveän onnellinen. Mä olin tosi silleen peloissani ja stressaantunut. Ennen kaikkea koko ajan vähän niin kuin siitä, että mä teen jotain väärin. Että mä käytän jotain väärää sanaa tai että mä oon vahingossa jotenkin tosi rasistinen tai inhottava tai ilkeä. Tai en mä tiedä, siis se meni vähän niin kuin silleen yli.
Että totta kai se täytyy niinku suhtautua kriittisesti itteensä ja siihen, mitä tekee ja sanoo ja on. Mutta se meni jotenkin vaan ihan silleen, että musta tuntuu, että mä en enää ollut edes varmaan kivaa seuraa, koska mä mietin niinku aivan liikaa kaikkea. Mä oon niinku tosi, tosi ahdistunut. Ja se alkoi ihan niinku rajoittaa mun koko elämää ja kaikkea sitä, mitä mä ensin postasin someen ja näin. Niin sitten mä olin silleen, että kun tavallaan siinä oli ollut just se Ei meidän häpeä-kampanja, missä mä olin puhunut siitä mun seksuaaliväkivaltatapauksesta. Ja se oli mun mielestä ollut silleen hyvä juttu. Mutta sitten sen jälkeen mulla tuli sellaiset pikkupaineet, että apua, että mitäköhän nyt ihmiset odottaa, että mä niinku puhun, että pitäisikö mun nyt olla tää niinku feministitoimittaja ja tämmönen. Koska se oli jotenkin trendikästä ja coolia, ja mä luin silloin vielä aika paljon Hesaria, ja olin silleen, että vitsi, nämä kaikki feministityypit on niin siistejä, ja olisinpa mäkin tommonen, ja se olisi jotenkin niin kivaa olla tommonen cool tyyppi. Mutta sitten niinku, ei se ikinä, se ei tullut niinku silleen luontevasti multa, ja koska mä en vaan tuntunut itteni kotosaksi siinä porukassa. Ja sit mä huomasin, että ei siitä nyt kauhean hyvää juttua tuu, jos mä niinku väkisin yritän puskea ulos musta itsestäni jotain feministitekstejä, mitkä ei tuu silleen luontavasti. Et kun ei se tullut niinku sydämestä, vaan mä ajattelin, että sellainen, että joku oottaa sulta sitä. Joo. Ja sit mä ajattelin, että tässä on nyt hyvä sauma vähän niinku edistää mun uraa ja tälleen. Mutta sit mä aloin tajua, että ei, että nyt et nää on niinku ihan vääriä motiiveja. Että niinku, et ihan oikeasti, että en mä voi, niinku, että jos ei tää tuu sydämestä, niin mitä hittoa, etteikö mä tätä oikeasti vaan just jonkun maineen takia, tai sen takia, että joku toinen kattois, että toinen ei ole cool. Niin se oli, ne niinku, tavallaan, sit kun mä sain itteni kiinni niistä ajatuksista, niin ne sattui aika paljon, se niinku, se oli aika iso juttu silleen hyväksyä tavallaan ne, että ne oli ehkä vähän silleen kummallisia ajatuksia jotenkin, tai semmosia ehkä, että ne ei sit niinku pidemmän päälle kannan ihan hirveän pitkälle elämässä. Ja vähän sillä lailla jotenkin, että sittenhän se mun koko ura ja kaikki se, mille se rakentui ja pohjautui, niin se olisi aika feikkiä. Niin sit mä olin silleen, että okei, että nyt mä otan sometauon vähintään 2 kuukautta. Ja mä niin kun... 2 kuukautta? Joo. Silleen, huuu, niin mä oon... Keskuudessa mä oon pyhinyt. Somettajien keskuudessa. Kuka silleen, että sen jumala ei ole. 2 kuukautta ilman somea. Silleen, olen valistunut. 2 päivää on jo silleen, että teki niin sanoa. 2 päivää ilman somea kelataan. Siis mun jos mä oon ihan aamu ilman somea, niin mä oon silleen, olen valistunut. Joo. No mut joo, jatka. Mut se oli oikeesti, siis se oli tosi niinku iso juttu kyllä mun elämässä. Että mä nykyään kyllä aina sanon kaikille, vaikka mä en ihan hirveästi tykkään neuvoa ihmisiä. Mutta mä aina sanon, jos joku kokee olonsa tosi ahdistuneeksi tai jotenkin, että on silleen lost tai niinku jotenkin solmussa, niin mä oon silleen, että ota sometaukoa, että oikeesti niinku tee se. Ja tota... Siis todellakin, siis kyllä mullakin on ollut se, niin kuin, että yhdessä vaiheessa just tätä plörönövuotta, tai mikä tässä nyt on ollut, tämä meininki viimeiset 1,5 vuotta, niin tuli semmoinen, niin kuin, että mä olin koko ajan, mä tajusin, että mä menin ihan ylikierroksille, että mun oli pakko sitten vetää semmoinen stoppi yhdessä vaiheessa, niin kuin, että kokonaan kaikki pois. Joo, siis se on tärkeää. Ihan super tärkeää. Siinä jää koukkuun kyllä, siis se on sellainen huumi. Se on, ja sit mä aloin niinku vielä, tietysti sitten se on aina se, että täytyy lähteä kauas, jotta näkee lähelle. Siinä aikana mä niinku aloin hiffaamaan kaikkia niitä juttuja, mitkä on niinku pielessä meidän yhteiskunnassa. Ja just, että mä niinku lähdin tavallaan ihan ekana siitä, että okei, että nyt mä annan itselleni niinku vapauden. No ensinnäkin siihen, että musta ei tarvitse tulla ikinä mitään isoa. Että niinku, et nyt niinku, et kaikki semmoiset ajatukset niinku pois. Että oikeasti, että kun eihän ne niinku merkitse mitään, siis jotkut sometykkäykset tai tämmöiset. Eihän ne, niinku, ne ei ole semmoisia asioita, millä sä elät, tai joku menestys tai joku semmoinen. Se oli niinku se eka asia, mistä mä niinku lähdin, että okei, et nyt niinku se pois. Et mun ei enää ikin tarvitse päivittää mitään someen. Eikä mun tarvi niinku miettiä mun tulevaa uraa, että mun pitäisi tehdä jotain hirveän hienoja asioita, koska niinku se tuntui niin turhalta jotenkin. Ja,
Ja sit toiseksi mä päätin, että nyt mä annan itselleni niinku vapauden ajatella ihan mitä tahansa, ihan mitä vaan mä haluan. Vaikka ne ajatukset tuntuisi tosi oudolta ja pelottavilta, niin mä saan ajatella sillä tavalla. Mm. Mun ei tarvi miettiä, että mun pitäisi ajatella samalla tavalla kuin mun kaverit, tai mun perhe, tai mun IG-seuraajat. Koska sillain loppupeleissä, tää nyt varmaan kuulostaa hirveän itsekkäältä, mutta kun eihän niinku sillä ole mitään merkitystä, että mitä muut ajattelee, vaan se sinä ja sun niinku oma olo ja oma voima on niitä oikeasti merkittäviä asioita. Niin sitten se oli siis ihanaa, kun sai olla niin vapaasti jotenkin elää elämää, ja sun ei tarvitse koko ajan miettiä, että pitäisikö mun nyt kaivaa se kännykkään sillä, nyt tästä tehdä, ja tää nyt kirjoittaa, ja tää, niin kuin, että sillä lailla, joo, kyllä mä kirjoitin niin kuin päiväkirjaa, ja kyllä mä siis niin kuin WhatsAppissa kuitenkin vastasin mun kavereille, itse asiassa mä huomasin, että musta tulikin yhtäkkiä parempi vastaamaan, koska mä oon aina ollut aika huono vastaamaan, niin sitten, mut sitten mulla olikin yhtäkkiä aikaa niin kuin heille, kun ei mennyt siihen turhaan selaamiseen tai johonkin, että pitäisi itse väsää joku postaus tai sellaista. Sitten se oli ihanaa, mä tein kaikki asioita, mä hiihdin 70 kilsaa mun vanhemmille stadista Espooseen, wow, noita keskuspuistoreitteen pitkiä tälleen. Ja se oli varmasti semmoinen, että mä olisin niinku aikaisemmin jotenkin postannut siitä tai IG:sä, mutta se oli ihanaa, kun ei tarvinnut miettiä mitään semmoista. Nyt mun täytyy näyttää muille, että nyt mä oon tehnyt tällaisen itse, mä oon hienoa. Oliko sä muuten, niinku, hengasit sä sun ystävien kanssa niinku, muuten, vai oliko se sellaista ihan niinku, tavallaan eristäytynyttä yksin aikaa? No hyvä, kun kysyit, koska siinä samallahan mulla alkoi vaihtua aika paljon niinku, kaveripiirit. Okay. Tai sillain, että mulla oli se tietty porukka, missä oltiin tosi silleen poliittisesti vasemmalle ja niin kuin kauhean tytkyvä tälleen yleistä, mutta kun mä tiedän, kun mä itse sen sanonut. Niin ja jotenkin ehkä aloin vähän niin kuin erkaantumaan siitä, että oltais nyt välttämättä niin no ainakaan silleen vasemmalle, että mä niin kuin kävin myös oikealla ja näin, mutta sitten tavallaan ehkä alkoi pikkuhiljaa jotenkin tulee semmoinen, että en mä niin kuin oikein tiedä, että haluanko mä niin kuin liittää itteni tavallaan mihinkään jengiin sinänsä. Niin sitten siinä osa ystävistä niin kuin suuttui mulle. Ensinnäkin kun, no joo, no tässä mennään nyt sitten taas eteenpäin, että sittenhän siis tämän sometauon aikana niin mun ajatusmaailma tosiaan muuttui, ja mä aloin niin kuin esimerkiksi ensinnäkin hiffaa sen, että feminismi ei tee mua, eikä välttämättä kovinkaan montaa muutakaan niin onnelliseksi kuin miten se niin kuin mainostetaan, että se tehtäisi, että se tekisi. Mun mielestä se ei voimaannuta naisia, vaan se pikemminkin niin kuin taannuttaa naisia. Täällä Suomessa ainakin. En puhu tai ota kantaa nyt tavallaan muihin maihin tai sitä, mitä sanon joskus historiassa. Mun mielestä niin kuin feminismi on tarvittu kyllä, mutta sille tällä hetkellä se, mitä mä näen somessa, niin se ei ole mun mielestä niin sille voimaannuttavaa. Niin ymmärsin tavallaan näitä juttuja ja sitten nyt mun jutut vaan poukkoilee näitä. Me voidaan palata näitä. Joo, hyvä. Mutta sitten, kun mä lopulta sitten palasin someen, niin mä aloin sitten puhua näitä juttuja. Ja ensin niin kun, tosiaan mä tein aika spontaanisti sitten semmoisen videon, missä mä sanoin, että okei, että mä en enää halua kutsua itseäni feministiksi. Ja sehän oli silleen, wow, niin kuin iso shokki monille mun kavereille. Ja siinä lähti sitten jonkin verran ihmisiä ympäriltä. Mutta samalla myös musta tuntui, että sitten taas jotkut sellaiset kaverit, keiden kanssa me ei välttämättä oltu niin läheisiä niin kuin vähän aikaan, niin me alettiin tulee niin kuin takas silleen vähän läheisimmiksi, ja niin kuin, että se alkoi syventyä uudestaan sinne ystävyyssuhde ja samoin mun suhde mun vanhempiin ja mun itteeni, ja myös mulla oli paljon helpompi esimerkiksi vaikka olla miesten kanssa, kun mun ei tarvitse koko ajan ajatella, että he on jotain sortavia, jotain tämmösiä kauhutyranneja. Niinpä, joo. Joo, että se oli tosi silleen vapauttavaa, mutta mut joo, niin vastasinko mä nyt yhtään sun kysymykseen? Se oli ihan alunperin henkisyydestä tai siitä. Niin. Joo. Sä vähän niin kuin kuvailit tuossa sitä sun henkistä polkua kohti niin kuin sitä, että sä oot tullut niin kuin somessa ulos noitten sun aitojen mielipiteiden kanssa. Ja siinä oli niin kuin
periaatteessa se lähti kaikki siitä, että sä teit sen sun koulutyön, tämän huora-videon tai mikä olikaan. Oliko se video? Audiodokkari. Se oli audiodokkari. Ja sitten, anteeksi, huora-video. Kyllä, kyllä. Hyvin muistit. Ei, mutta oikeasti ei mitään. Siis ihan mahtava nimi siltä, koska jää mieleen. Mutta siis, että se niinku, vähän niinku lähti tästä, että sä tulit sen sun totuuden kanssa ulos. Kyllä. Ja sitten jotenkin ihmiset ehkä sit ympärillä, joilla on jonkinlaisia niinku, tällaisia feministisiä agendoja tai tämmöisiä, niin ehkä sit innostui siitä niin paljon, että ne vähän niinku, tai näin mä ymmärsin, että se vähän niinku, sut vähän niin kuin imastiin siihen mukaan, ja sä itsekin menit siihen. Ja sit sä aloit jossain vaiheessa vähän silleen huomaamaan, että sä et voikaan olla täysin oma itsesi ja jotenkin, että sun oma rooli liikaa ja niin. Ja varmasti tässäkin oli siis se, että tietysti en mä niinku halunnut pistää syytä jotenkin muiden ihmisten niskaan. Että totta kai siinä on ollut paljon semmoista, että esimerkiksi ei ole vaan tiennyt niinku niitä omia rajoja tai ei ole jotenkin osannut olla rehellinen. Että kyllähän mä niinku tässä on paljon niin totta kai olen syyttänyt itteeni, että minun olisi alusta asti pitänyt jotenkin osaa olla suorempi siinä, että vitsi, että tämä ei nyt tunnu hyvältä, ja just, että mä oon tehnyt vaikka paljon sitä, että mä en ole osannut sanoa rehellisesti mun kavereille, että hei, että tämä feminismihomma ei nyt ehkä tunnu musta ihan niin kuin hyvältä, tai että mä oon niin eri mieltä, niin sitten totta kai se tuli shokkin heille, koska mä olin aikaisemmin ollut silleen, että jee, hyvä juttu, niin mä en halua millään tavalla silleen nyt syyllistää ketään tästä. Mutta joo, mut sit niinku toi henkisyyspuoli just ja toi, niin sehän siis on sit ollut mielenkiintoinen matka, kun se on tässä sit myös niinku tonkin koko sometaon ja se viime talven jälkeen niinku vaan syventynyt ja syvenee varmasti koko ajan, mut varsinkin kesällä oli sit semmosia jotenkin tosi merkittäviä semmosia heräämisiä, niin kuin mitkä mä sitten äsken, että on ollut semmoisia jotenkin lopullisia semmoisia vähän niin kuin uskoon tulemisen ja heräämisen hetkiä. Joo. Pystytkö sä kertoa niistä enempää? Mä tiedän, että ne on tosi niin kuin henkilökohtaisia kokemuksia ja ymmärrän täysin, jos niin kuin ne haluaa pitää henkilökohtaisina, mutta niin kuin itse koen noin tosi mielenkiintoisina jo sen takia, että mä opiskelen teologiaa. Mulla on itselläni paljon sellaisia niin kuin omakohtaisia kokemuksia ja on kuullut muiden kokemuksista. Niin haluatko sä vähän avata sitä, että mitä ne kokemukset on ollut? No joo, kyllä mä niin kuin mielelläni puhun, vaikka se tosiaan onkin jännittävää, kun en mä aikaisemmin tällä tavalla sanottanut ääneen niitä. Että kyllä mä oon niin kuin kirjoittanut ylös näitä juttuja. Ja jonkin verran totta kai joidenkin ystävien kanssa puhunut, mutta en tälleen niin kuin välttämättä nyt ihan tällä tavalla. Mutta kyllä mä niin kuin, se on ollut jännä. Mutta musta tuntuu, että nekin on niin kuin vaatinut sen, että mä oon esimerkiksi nyt kesänkin aikana ottanut tosi paljon semmosia breikkejä somesta. Ja edelleen siis tälläkin hetkellä mä teen sitä paljon, että mä pistän vaikka viikonlopuksi niin kuin kokonaan poistan vaikka IG-appin mun kännykästä ja sit niin kuin iltaisin on lentokonetilas kännykkä ja aamuisin ja näin. Niin ne on ollut tavallaan niitä hetkiä, missä sitten on päässyt jotenkin syvemmälle siihen omaan itseensä ja omaan henkisyyteen, koska ethän sä pääse, jos sulla on koko ajan se luuri kädessä. Ja tämäkin on mielestäni mielenkiintoista, kun lähtee sitten miettimään tällä, että kun me katsotaan tämmöisiä tilastoja vaikkapa, että miten niinku digitalisaatio on kehittynyt ja miten niinku ihmisten henkisyys tai miten ihmiset on alkanut niinku maallistua meidän yhteiskunnassa, niin nehän meni aika käsi kädessä niinku, niinku sen kanssa, että milloin keksittiin radio. Apua, mulla ei tehty enää tarkkoja tämmöisiä vuosilukuja, mutta sen ainakin tiedät, että sehän, niinku, ja säkin varmaan tiedät just tämän maalistumisen, että sehän niinku alkoi eka 60-luvulla ja sitten sit 89-luvulla oikein alkoi niinku kiihtyä ja varsinkin nyt viimeiset 20 vuotta se on oikein kiihtynyt. Tai en osaa sanoa, onko se nyt No näin? Siis mun käsitys on se, että niinku uskonnollisuus on vähentynyt, mutta niinku hengellisyys on koko ajan niinku nousussa. Aivan. Niin, no toi on kyllä kans kiinnostava ilmi, että nythän se on nousussa. Joo.
Joo. Totta, hyvä, kun sulla on toi faktatieto, niin nyt lähden valittelemaan. No mä nyt siis, mitä. En mä muista mitään statistiikkoja ulkoa, mutta tää on niinku se, mitä tosi monella niinku teologian kurssilla on just painotettu. Että okay. Et niinku kirkossa, niinku, no mä puhun nyt vaan niinku Suomesta, mutta niinku, et kaikki kävijämäärät ja jäsenmäärät vähentyy koko ajan niinku evankelis-luterilaisessa kirkossa, mutta sitten niin kuin, se seurakunnan merkitys ei ole niin joo, että niin kuin ihmiset ei ehkä niin kuin omakseen enää sitä niin kuin traditionaalista niin kuin luterilaista niin kuin tapauskovaisuutta tai sitä, mut sit sen tilalle on koko ajan niin kuin tullut lisää semmoista niin kuin kaikenlaista niin kuin erilaisia hengellisyyden ja henkisyyden haaroja. Aivan. Joo. Joo, mutta toi on kyllä super siistiä. Joo. Ja kyllä mä itse sitäkin huomaan, että aika monilla on kyllä sitä, että ottaa etäisyyttä somesta, niin se varmasti niin kun on nyt tämmöinen tuleva trendi sitten vielä enemmän, että otetaan, koska siinä niin kun ainakin itsellä mulla on tosiaan kehittynyt se, ja mulle ehkä lähtökohtaisesti se henkisyys lähtee siitä, että mulla on niin kun syvä yhteys itteeni ja siihen niin kun jotenkin oman voimaan ja intuitioon ja siihen, että mä niin kun tunnistan jotenkin mun niin kuin, että mä oon jotenkin läsnä tässä, niin kuin, mun tässä mitä mä niin kuin, oon. Ja sitten jotenkin niissä hetkissä mä oon alkanut sit huomaamaan jotenkin semmosia niin kuin, aika merkittäviäkin juttuja. Tai siinä on sitten tehnyt semmosia niin kuin, aika suuria oivalluksia ja on tavallaan hiffannut just kaiken sen, että no mistä vaikka just buddhalaisuudessakin niin kuin puhutaan paljon, että miten niin kuin tärkeää se on se läsnäolo ja niin kuin se, että sä oot rauhassa. Ja kun mä niin kuin näen tavallaan itse sen, että me täällä länsimaissa kun eletään tätä meidän elämää, niin se on aika semmoista hektistä ja koko ajan tavoitellaan jotain lisää, jotain parempaa, suurempaa. Ja näin, niin se on se, mikä tekee meidät rauhattomiksi ja onnettomiksi. Ja vaikka se tavallaan kuulostaa tälleen viattomalta, että mitä paha siinä, että sä haluat olla jotenkin onnellisempi tai parempi jossain tai näin. Niin, mut kun se menee vähän niin kuin överiksi ja sitten kun se tahti vähän niin kuin kiihtyy meillä kaikilla, ja niin se oikeasti johtaa siihen, että meillä on näitä kaikkia kroonisia burnoutteja. Meillä on about kaikilla se ADHD-diagnoosi sun muuta. Niin, se on niin suorittamisyhteiskunta. Joo, just elämän se. Elämän suorittamista. Just se. Ja mulla ainakin niin kuin on se mennyt myös tosi överiksi, että mä oon niin kuin kaiken maailman maratonit juossa ja semmoista. Sitten mä oon niin kuin just siellä niin kuin maratoninkin maaleviivalla. Mä oon silleen, että mitä mä voin seuraavaksi tehdä, että mitä mä nyt keksin, että on ihan hirveetä, että nyt tää juttu on tehty. Maaleviivaa silleen. Joo, on siinä kauhean paritelleen. Oh my god, nyt mä oon maalissa. Mitä nyt teen? Niin joo, niin se on aika hirveetä oikeesti. Siinä niinku kyllä mullakin tosiaan sitten, ennen kuin mä sain sen ADHD-diagnoosin, niin se meni niinku siihen pisteeseen, että mä ajattelin, että se ainut vaihtoehto on vaan niinku päättää mun elämä. Ja mulla oli semmoinen tosi konkreettinen tilanne, että mä niin kun, jos mun äiti ei olisi mua saanut kiinni, niin mä olisin oikeasti varmaan jos auton alle. Tai siis olisin, mutta onneksi niin ei käynyt. Ja noi on niin kun tosi tommosia pysäyttäviä hetkiä, ja kun musta tuntuu, että toi ei ole mitenkään tavatonta. Että noi on oikeasti tosi yleisiä tommoset jutut. Ja varsinkin meillä Suomessa meillä on tosi korkeat itsemurhatilastot. Ja se kertoo siitä, että ihmiset ajattelee, että heillä ei ole mitään muuta mahdollisuutta, kuin vaan lähteä tästä maailmasta. Ja mäkin ajattelin sillä tavalla, että mä oon vaan jotenkin niin ulkopuolinen, niin outo ja tyhmä ja idiotti, kun mä en jotenkin pärjää tässä maailmassa. Ja jotenkin, että miten mä saan sen rauhan, mistä mä saan sen rauhan. Mutta nyt mä oon niinku ymmärtänyt, että se löytyy kyllä siitä niinku pysähtymisestä. Ja sit mä oon ymmärtänyt sen, että se niin kun henkisyys ja uskonto, että se on tavallaan se toinen vaihtoehto, ainakin mulle itselleen, niin kun, että sille itsemurhalle. Ja mulla oli siis sitten esimerkiksi, niin kun mulla on ollut tämmösiä tilanteita nyt tässä, mitkä on ollut sit semmosia myös konkreettisia merkittäviä asioita, että mä huomasin kesällä, että mä alkoi kiinnostaa hirveästi niin kuin
ihmiset, ketkä on silleen tosi avoimesti niin kuin uskonnollisia ja hengellisiä ja henkisiä. Mm-hmm. Ja mä otin sitten yhteyttä mun yhteen tämmöiseen ihanaan ystävään, joka niin kuin, hän on tosi silleen avoimesti puhuu siitä hänen uskostaan. Ja, ja mä muistan, kun me ekan kerran tavattiin, siitä on nyt yli 1,5 vuotta, niin mä muistan, että hän oli mun mielestä vähän silleen pelottava. Koska hän oli tosi semmoinen, niin kuin, ja on edelleen tosi upea, näyttävä semmoinen, niin kuin, että kun hän astuu huoneeseen, niin hän oikein silleen sädehtii valoa, ja hän on niin kuin, hän on upea. Ja sit mä muistan, että se mun eka reaktio oli ihan silleen, että okei, wow, niin kuin, että se on jostain muualta. Että se on niin kuin niin jotenkin, ja oh, sädehtivää kaikkea. Ja sit kun hän niin kuin myös heti siinä samassa tilanteessa, kun me hänen kanssa ollaan tavattu niin kuin yhteisten ystävien kautta, niin myös puhui sit niin kuin avoimesti siitä, että hän uskoo ja näin, niin se oli mun mielestä kyllä tosi outoa ja pelottavaa. Ja mä olin silleen, että mikä tää juttu on, niin kuin, että what? Mut sit jotenkin vuosi siitä, niin mulla tuli sellainen fiilis, että nyt niin kuin, että jotenkin, että meidän kuuluu tavata niin kuin hänen kanssa, ja että mä tunsin jotenkin semmoista vetoa niin kuin häneen. Kyllä me aina siis välillä jotenkin viestiteltiin ja välillä niin kuin tavattiinkin jossain sattumalta ja näin. Mutta sitten niin kuin, jotenkin mulla on ne kylmät väreet oikein, kun mä ajattelen. Mutta niin kuin, että sitten me nähtiin kesällä ja ei mulla ollut niin kuin mitään ideaa tavallaan. Siis mä vaan halusin jotenkin nähdä ja koin, että tää on nyt niin kuin meidän kuuluu kohdata. Ja sitten hän puhui siitä hänen niin kuin hengellisyydestä ja henkisyydestä. Ja mäkin sitten, kun mäkin olin siinä vaiheessa, niin kuin löytyin aika vahvasti sen buddhalaisuuden ja semmoisen. Hän on sitten ihan kristitty. Näin. Ja sitten niin kuin mä olin tosi silleen kiinnostunut siitä kaikesta, mitä hän sanoi. Ja sitten meillä oli siis pitkä monen tunnin keskustelu. Me istuttiin merenrannalla ja puhuttiin kaikesta. Ja sitten lopuksi hän niinku rukoili mun puolesta. Se oli semmoinen pitkä rukous. Sekin tuntui mielestäni aluksi ehkä vähän jännältä, kun me oltiin siellä kuitenkin ihan sillä julkisella paikalla. Ja hän niinku ihan äänen rukoili ja näin. Mutta sitten samaan aikaan se tuntui tosi silleen rauhoittavalta ja hyvältä. Ja sitten hän niinku siinä rukouksessa silleen rukoili, että Jumala niinku näyttäytyisi mulle. Ja näin. Ja että hän ja tavallaan, että Jumala voisi sitten niinku johdattaa mua. Ja tällä tavalla, ja sitten hän vielä antoi mulle niinku raamatun, että hei, että jos tulee fiilis, että haluat lukea, niin tässä on raamattu. Että jos tarvit vaikka vastauksia kysymyksiin, niin aina voit niinku kääntyä raamatun puoleen. Mutta just hän koko ajan painotti sitä, että mikään pakko ei ole. Että niinku, et täysin niinku, miten itsestä tuntuu hyvältä. No joo, sit tietysti heti saman iltaan, kun mä pyöräilin himmaa, niin mä olin taas silleen, että okei, että ehkä kohta se Jeesus ilmestyy mulle. Ja Jumala tulee jostain ja puhuu ja näin. Ja mä olin niinku ihan silleen, että milloin se tulee? Mutta ei se tullut. Ei se tullut tolle. Ja sit mä niinku unohin koko asiaa ja jatkoin vaan elämää ja näin. Ja sitten en mä tiedä, tää tuntuu niin oudolta, että nyt puhuu tästä, mutta totta kai niin kun noi ajatukset kävi välillä mun mielessä. Ja sit mulla just varsinkin se jotenkin semmonen ehkä buddhalaisuuteen liittyvä henkisyys kasvoi ja näin. Mut sit mulla niin kun vaan tuli jossain vaiheessa fiilis, että nyt on mun aika puhua näistä. Voiko tässä nyt käyttää mitä sanoja tässä videolla? K-asiasta. Siis voi. Okei, koska mä en tiedä, jos YouTube jotenkin poistaa. Korona, blörönä on hyvä. Joo. Blörönä, okei. Mä käytän sitä. Niin tästä asiasta, että nyt niin kuin, nyt se tuntuu oikealta. Että se ei ollut aikaisemmin ehkä tuntunut, mutta nyt se vaan jotenkin, sen täytyy tulla ulos minusta. Ja sit mä tein aika spontaanisti sen videon, missä mä kerroin, että minkä takia mä en aio ottaa piikkiä. Ja sit mä julkaisin sen IG:seen ja sitten sit jotenkin mä hetken siinä niinku sellaisin mun kännykkää. Ja sit sen jälkeen
se oli kuitenkin aika silleen iso juttu mulle, niin mä vaan jotenkin pistin kännykän pois ja tyyliin hengähdin näin. Ja sit mä avasin mun silmät ja katsoin ulos ikkunasta. Ja siellä oli niinku sateenkaari, niinku siinä tavallaan jotenkin, mä en saa niinku selittää, mutta tavallaan se vaan, siis se oli ihan niinku taivaalla sille normaalilla tavalla, mutta se tavallaan päättyi siihen niinku just mun niinku kasvojen eteen ja siihen kodin ikkunan kohdalle. Mm. Ja sitten mä olin silleen, että okei, okay, sit jotenkin musta niinku vaan heräs semmonen joku tosi iso tunne. Mm. Ja sitten mä olin silleen, että okei, okay, nyt tässä on niinku pakko olla jotain isompaa. Mm. Että ja tavallaan, että mä sitten niinku hahmotin siinä hetkessä jotenkin, että et toi video, minkä mä just kuvasin, niin ei se, niinku, ei se tavallaan ollut niinku minä, joka siinä puhui, vaan sen oli pakko olla jotain isompaa. Mm. Joku, joka niinku puhuu vähän niinku mun läpi. Joo. Ja tää ajatus sit vielä jotenkin vahvistui ja selkiytyi mulle sit seuraavina päivinä. Oli jotenkin just semmosia merkkejä, semmosia tilanteita, että mä vaan niinku tunsin. Mä tunsin sen niinku korkeamman voiman ja sit niinku se myös tavallaan, ehkä kun mullekin on niinku jotenkin sää ja luonto semmosia tosi sydämen lähellä olevia asioita, niin sit se tuli jotenkin aina semmosissa hetkissä niinku taivas kirkastu, kun mä jotenkin koin, että mulle niinku puhutaan ja se aina vahvisti mun jotenkin sitä niin kuin ajatusta siitä, että kyllä näistä plörinä aiheista vaan täytyy puhua, että koska niin kuin, ja sitten ehkä mulla tuli semmoinen, että okei, okay, tämä on nyt niin kuin mun elämän tehtävä ja tarkoitus, että niin kuin, että tämä on nyt se mitä mun pitää tehdä ja nyt mä vaan teen ja mä niin kuin, että vaik se on se toinen voima on myös kova, se vastavoima. Mm. Ja mä oon saanut niin paljon kritiikkiä ja ihan lähipiiristä lähtien. Ja se on meinannut saada mut välillä niinku alas. Mutta mä sanon, että ei tätä tekisi, jos tässä ei olisi joku isompi voima mukana. Että mä vaan tunnen sen niinku niin vahvasti. Ja itse asiassa, joo, tää on jännä muuten. Mä en äsken muistanut edes kertoa tätä, mutta siis mehän tavattiin spontaanisti tämän mun ystävän kanssa just silloin, siis tää ystävä, joka oli tää tosi uskonnollinen, niin me tavattiin hänen kanssa silloin just ennen kuin mä olin kuvaamassa videoa. Mä tiesin sinä päivänä, että mä tuun kuvaa sen videon ja hän ei siis edes asu Helsingissä ja hän oli sattumalta samassa brunssipaikassa, missä mä olin ja me tavattiin ja mä kerroin hänelle heti, että nyt mulla on fiilis, että mä haluan puhua näistä. Ja sitten hän oli silleen, että okei, että hyvä. Ja sitten hän niinku vielä rukoili ja näin. Mm. Ja sitten mä menin kotiin ja mä tein sen. Ja sitten jotenkin kaikki nämä kun yhdistää, niin... Ja ne on siis paljon on semmoista asiaa, mitä ei edes pysty niinku selittämään. Mutta mä vaan niinku tiedän, että tässä on jotain niin isoa. Ja just se, että koska mä tunnen itse, niin mä oon vaan pieni ihminen. Niinku joka on vaan pieni ihminen. niinku, että... Mutta jostain syystä ehkä sit mut ja meidät niinku on sit valittu tekemään tätä työtä. Että me ollaan niinku sanansaattajia. Ja siinä tavallaan tulee myös se toimittajuuden ydin mulle, mitä niinku toimittajuus mulle tarkoittaa, niin on se, että mä oon niinku sanansaattaja ja viestinviejä. Ja mä oon miettinyt paljon sitä, että voiko se olla toimittaja ilman agendaa, niin... Mun mielestä ei voi olla. Siinä täytyy aina olla taustalla jotain. Ja tällä hetkellä se, mitä mä teen, niin se on... Mun agenda ja mun tavoite on vaan se, että me ihmiset saatais olla onnellisia ja että me saatais elää rauhassa ja sovussa. Ja niin kuin, että meillä olisi hyvä olla. Se on se, mitä mä haluan jotenkin tehdä. Ja siitä on myös kyse tuossa nyt mun tulevassa live-showssa. Miten sun ystävät, läheiset, lähipiiri, perhe, miten ne suhtautuu tähän kaikkeen? Onko ne kaikki niinku sun kanssa samaa mieltä vai mitä ne niinku kelaa? Ei ne ole samaa mieltä. Se olisikin vähän outoa, jos kaikki yhtäkkiä olisi samaa mieltä. Mm. Tai sitten kyllähän mä sen tiesin, että kun mä tähän ryhdyn, niin... Niin kuin tässä plöränä. Niin. Joo, ja kerro hei vähän vielä sille
spesifimmin, että mitä sä, niin kun, jos sä nyt katsoo joku, joo, kuka ei niin tiedä tavallaan millaisia ulostuloja sä oot, niin ehkä siitä vähän vielä. Joo. No mä, no itse asiassa ehkä Twitterissä mä aloitin sen vähän aikaisemmin. Se tuntui jotenkin helpommalta, kun siellä on enemmän silleen jotenkin, että siellä ei ole niin paljon tuttuja ja läheisiä siellä. Kyllä mä jo siinä vaiheessa kerroin niin kuin mun perheelle. Kyllä he tiesi tämän mun kannan ja näin, vaikka itse siis katsovat asiaa toisesta näkökulmasta. Niin kuin se piikkiin. Joo, piikkiin ja tähän koko vallitsevaan tilanteeseen ja näin. Ja ollaan käyty paljon vaikeita keskusteluja heidän kanssa. Ja kyllä sitten niin kuin, varsinkin sitten, kun tai mä siis ilmoitin heille, että okei, nyt niin kuin, musta tuntuu oikealta puhua näistä niin kuin IG:ssä ja sillä lailla mä tiedän, että te ehkä pidät tästä, mutta niin kuin, että nyt se on vaan tehtävä, niin kyllä siinä on ollut voimakkaita reaktioita. En nyt mene silleen syvemmin just tähän niin kuin mun perhetilanteeseen, mutta ai niin, ja siis tosiaan, oikeasti siis mun mieli on kyllä niin tämmöinen pokkana, mutta siis tosiaan olin sanomassa sen, että mä sit Twitterissä siirryin sinne IGC, ja mun eka ulostulo oli se, että mä kuvasin video, missä mä kerroin, että miksi en aio ottaa koronapiikkiä, ja sit perustelin siinä, en mitenkään silleen välttämättä kovinkaan tieteellisin perustein tai silleen, että mun olisi ollut joku liuta kaikkia tutkimuksia, vaikka olisin voinut läväyttää ne heti jo siinä pöytään, mutta jotenkin mä koin vaan, että tämä niinku tulee vaan sydämestä, ja että he sitten niinku kuulee tämän, ketkä kuulee, ja mä tiesin sen, mä niinku osasin odottaa, että mikä reaktio sieltä tulee, ja just, että onhan se siis ollut vaikeaa, että kun tavallaan tässä tulee just siihen, että kun viime keväänä mä aloin puhua näistä feminismijutuista, niin mä ehkä sain tavallaan semmoisen tietynlaisen yleisön, ja varsinkin tosi monet semmoiset niin kuin oikeistolaiset pikkas siitä, ja mä niin kuin ajattelin, että vitsi, että tässä on jotenkin kivoja tyyppejä, hyvä tämmöinen yleisö, ja niin kuin myös sain uusia kavereita ja näin, mutta sit nyt on vaan ollut aika silleen, se on ollut siis tosi tärkeää ymmärtää se, että tässäkin asiassa en mä voi niin kuin toimia niin kuin mun yleisö mut odottaa. Mä tiesin sen, että mä tuun nyt silleen menettämään mun uskottavuuden aika monien silmissä. Mutta niin kuin se on vaan just se, että kun sillä maineella ei vaan ole mitään merkitystä. Ja just se, että mä en voi niin kuin mennä naimisiin sen mun yleisön kanssa. Että sen takia mun nykyään lukee IG:ssä, että ikinä ei tiedä, mitä täältä seuraavaksi tulee, koska ikinä ei tiedä. Se voi olla, että nyt sekin yleisö, mikä mulla on tällä hetkellä, niin mä sanon vuoden päästä jotain niin radikaalia, että kaikki lähtee. Mutta ei se tiedä, niin kuin ihminen muuttuu ja kehittyy koko ajan, ja yhteiskunta kehittyy. Ja mulla on nyt vaikka tarve silleen kommentoida asioita. Millaisia juttuja sä oot sen lisäksi tästä Blöränästä kommentoinut, kun se vaan se, että miksi sä niinku itse ota pikkiä, olet niinku kritisoinut rajoituksia vai niinku, minkälaisia juttuja, niinku, silleen, että tarvitsee jokaista eritellä sille about. No tosiaan joo, sit mä oon niinku tehnyt tämmösiä ulostuloja, missä mä oon ottanut kantaa just vaikka maskeihin, niistä mä oon niinku esittänyt tutkimustietoa ja sitten myöskin näissä niinku passiin liittyen, minkä takia se esimerkiksi on mun mielestä syrjivä ja näin. Korona. Joo. Ja sitten, että ja on tavallaan vähän sekoitellut semmoista, että mulla on välillä, mä vähän niin kuin teen sen silleen tahalta, että välillä mulla on aika semmoista tieteellistä settiä ja kaikki psykologisia analyysiä ja tämmöistä. Mutta sitten välillä siellä on kaikkea hihulihommaa, mikä on mulle tosi tärkeetä ja ehkä vähän hihulisanaa vähän silleen niin kuin tyhmä sana käyttää, koska niin kuin mun mielestä ne on tosi merkityksellisiä, tärkeitä asioita, ja mä koen tärkeäksi niin kun puhuu mun tästä jotenkin hengellisyydestä ja henkisyydestä tästä, ja sitten mä huomaan, että se on tosi monelle muullekin tärkeää, että niistä puhutaan, koska on mäkin ajatellut, että mä oon ihan sika-outo, kun mä katon maailmaa niin toisesta näkökulmasta kuin monet, ja just se, että ihan oikeasti munkin tavallaan tämä avoinmielisyys on oikeasti mennyt niin pitkälle, että mä oon täysin avoin nykyään silleen, että
että maapallo ehkä voikin olla litteä, siis sillä, koska you never know. Ja, sillain, ja samaan aikaan, mitä sitten vaikka se olisi litteä, miten se muuttaisi meidän elämää. Ihan samalla tavalla mä voin käydä tuolla juoksia ulkona ja näin. Että niinku, et tavallaan et se on, niinku, se on niinku ihanaa mun mielestä nykyään, kun tajuu sen, että oikeasti me ei tiedetä mitään. Ja sitten niinku, vaikka me ei tiedetä mitään, niin ei se haittaa. Se on niinku, se epävarmuus ja sen hyväksyminen ja sietäminen, se on... Se on niinku vapauttavaa ja se on, se on ihanaa. Mutta tota, joo, et vähän semmoista sekoittelua. Muskin on niinku ihmisenä aika monta sellaista eri puolta, niin sit mä pistän sinne aina vähän kaikkea. Mutta aika silloin nyt niinku on kyllä paljon tuona esille sitä koronan tätä näkökulmaa. Joo. Jos palataan vielä tähän niinku toimittajuuteen, kun sä puhuit tossa, että silloin sun feministiaikoina, niin sä katsoit tosi paljon ylöspäin niin kuin Hesarin toimittajia ja ylipäätään niin kuin, niin, että mikä oli niin kuin, mä oon niin kuin käsittänyt sen, että sä et ehkä nyt ole enää sit samoin linjoja sen kanssa, että miten luotettavia vaikka nämä meidän valtavirtamediat on, niin mikä oli se niin kuin käänteentekevä hetki, kun sul jotenkin niin kuin muuttui se sun maailmankuva, että milloin sul niin kuin milloin sä niin kuin jotenkin tajusit sen, tai milloin sul tuli se niin kuin oivallus, että okei, että kaikki ei olekaan niin kuin miten meillä kerrotaan, ja että ei voi luottaa ihan kaikkeen. Toikin on mielenkiintoinen kysymys, koska mä muistan, että mä oon jo oikeasti tosi silleen nuoresta iästä, varmasti lapsista asti ajatellut, että onpa hassua kaikki nämä säännöt ja jutut, mitä me tehdään täällä, ja että aina lääkärissä toimitaan tietyllä tavalla, ja sitten on tietyt lait, ja tiettyjä juttuja täytyy suhtautua sellaisella vakavuudella, ja näin, ja sitten taas tietyt jutut on niinku hauskoja, ja niinku, se oli mun mielestä, noita juttuja mä ihan lapsesta asti nyt miettinyt, että et on jotenkin kiinnostavaa miettiä, ja että sekin on silleen uskonnon kaltaista toimintaa, kaikki toiminta me tehdään, ja sitten mun mielestä Harari kirjoittaa hyvin siinä Sapiens-kirjassa, tai hän oli sitten se, joka osasi tavallaan pukia nämä kaikki mun ajatukset niin kuin sanoiksi, ja vielä totta kai silleen nextillä levelillä. Siis se homo sapiens, ihmisen lyhyt historia. Joo, kirja. Joo, niin siinä hän kuvaa hyvin sitä, miten niin kuin, ensinnäkin se on hassua, että joidenkin mielestä vaikka jotkut just uskonnolliset ihmiset, että he on niinku ihme hihhuleita outoja tyyppejä, mutta ihan samalla tavalla hekin niinku uskoo vaikka kaikkiin lakeihin siihen, että meillä on vaikka firma olemassa nyt, kun se lukee täällä paperilla, että firma on olemassa. Monet ihmiset ei niinku hippaa sitä, että kaikki tää on meidän mielikuvituksessa. Niin. Ja tämä Harari käyttää esimerkiksi sitä, että jos meillä on niinku vaikka sanotaan Peugeot tämä automerkki, niin sillain, me ajatellaan, että se on olemassa silloin tosiaan, kun ne kaikki sopparipaperit on kunnossa ja näin. Ja jos nyt tulisi yhtäkkiä joku suurkatastrofi, että niinku kaikki Peugeotin tehtaat ja kaikki niinku palaa ja työntekijät kuolee ja näin, niin silti, koska se lukee siellä sopparissa, että se on olemassa, niin me ajatellaan, että kyllä se on edelleen olemassa se merkki. Mutta jos kävisikin niin päin, että ei tulisi mitään semmoista konkreettista katastrofia, eli kaikki tehtaat sun muut säilyisi paikallaan, mutta sitten niin kun, mut sitten nämä sopimuspaperit revitään ja määrätään, että tämä on nyt konkurssissa, niin sitä kaikki on niin kuin silleen, että joo, et ei sitä firmaa enää ole olemassa. Mutta tämä on kaikki niin kuin meidän mielikuvituksessa. Joo, ja tietyllä tapaa tämä niin kuin tosi monet asiat on myös niin kuin sopimuksia. Niin on. Ylipäätään meidän identiteetti. Se, mitä meidän passissa lukee, mitä meidän syntymätodistuksessa lukee. Jep. Ja siis jos meillä ei olisi sitä, niin. Ja kaikki nimet ja siis kaikki. Ja tavallaan tässä maailmassa on niin, niin paljon semmoista, mitä me ei edes osata ajatella, että on uskonnon kaltaista. Niin kuin, esim. Kieli. Tai siis kieli on sovittua. Niin, sekin on sovittua. Jep, just se. Ja kaikki trendit ja kaikki. No joo, mutta anyway. Niin tota... Niin, sitten tosiaan jo pienenä tommosia juttuja on välillä miettinyt ja sitten sit niin kun, kyllä se merkittävä asia tapahtui silloin, kun mä pidin sen sometauon ja mä aloin katsoa maailman niin kun uudesta perspektiivistä ja tavallaan ymmärsin sen, että esimerkiksi että nekin nämä lukuisat feministitoimittajat, jotka on sen Hesarilla, niin että et, niin kun, et,
Että eihän, tai että se ei ole se ainut totuus. Että vaikka he siellä väittää, että tämä asia on näin, ja nyt teidän täytyy uskoa tätä, niin sitten mä jotenkin aloin vaan ymmärtää, että vaikka siellä olisi, vaikka tällä ihmisellä olisi miten hieno titteli, sehän on joku yhteiskuntatieteiden maisteri ja professori ja tutkinut ties mitä, niin kuin ja sukupuolen tutkija hommia, kaikkea tämmöistä, niin silleen, silti voi olla, että se ei olekaan ainut totuus se, mitä hän sen sanoo. Ja että vaikka hänellä onkin semmoinen tietynlainen auktoriteettiasema ja hän on paljon vanhempi ja monella tapaa viisaampi kuin minä, niin silti ei mun, niin kuin, mun ei tarvii olla tavallaan siinä samassa uskossa kuin se ja uskoa kaikkea, mitä hän kirjoittaa, vaikka se lukee siellä suuressa ja mahtavassa Hesarissa. Mutta sitten kun mä niinku ymmärsin nuo jutut ja kun mä ymmärsin esimerkiksi, miten niinku puunavihervasemmistolainen meidän valtamedia on, etenkin niinku Hesari, niin mä vaan aloin ymmärtää, että vitsi, että onkohan mulla niinku oikeasti jotenkin paikkaa täällä niinku mediaskenessä. No kyllä sieltä sitten alkoi niinku löytyä vähän munkinlaisia ja minkälaisia tyyppejä ja se oli kiva, mutta sitten tavallaan jotenkin se lopullinen semmoinen täydellinen maailmankuvan romahtaminen tapahtui kyllä jotenkin keväällä, kesällä, kun mä niinku vaan ajattelin nyt. Että siitä ei ole kauhean kauaa tavallaan, kun se niinku lopullinen romahdus tapahtui ja se kun mä pitkään yritin taistella sitä ajatusta vastaan ja sitä mä niinku näen, että mulla on ollut semmoista yhtä taistelua niin kuin lapsesta asti, että mä oon yrittänyt kieltää niitä mun ajatuksia sitä, että vitsi, että tää kaikki tuntuu niin oudolta ja teennäiseltä ja tyhmältä ja mä en halua käyttää kännykkää tälleen kuin kaikki muut käyttää. Mä en halua katsoa telkkaria silleen, kun ihmiset yleensä katsoo mä en suostu ajattelemaan aina samalla tavalla kuin kaikkia, siis mulla on muutenkin lapsesta asti ollut järkyttäviä auktoriteetteja ja vähän niin kuin edes ongelmia tai semmoisia, että mä haluan aina tehdä sinne oman tämmöisen. Musta me ollaan kaikki varmaan täällä ihmiset semmoisia. mutta niin, että sitten niin kuin, sit mä vaan, se tuntui hirveä, että just silloin keväällä, muistan konkreettisesti, kun mä kävelin niin kuin kadulla ja kun sä näet vaan, että kaikilla muilla on ne maskit naamalla ja kaikki on niin kuin toistensa klooneja ja tekee samaa juttua ja about, ja näin, tämäkin on tämmöinen hirveä yleistys, mutta kun sä nyt vaan näit sen niin selkeästi kadulla, että kaikilla on ne maskit ja näin. Käyttäytyminen niin. Ja se, niin kuin, se on jotenkin kloonimaista. Niin, just vaikka se. Vaikka totta kai jokaisen sisällä on. Kyllä, sitten. Kaikki on erilaisia, kaikki on yksilöitä, mutta jotenkin vaan, että sit mä niinku tunsin itseäni tosi ulkopuoliseksi. Ja ajattelin, että mä oon varmaan maailman ainut ihminen, joka näin ajattelee. Ja mietin kyllä, että miten mä tuun löytää tämän rauhan ja jotenkin paikkani tässä maailmassa. Sä siis ajattelin, että se niinku plörönä tilanne oli jotenkin niin outo ja tenäinen. Ja liittyykö siihen myös se, että niinku median uutisointi tai vai silleen mikä? Joo, kun tavallaan kun mä aloin niinku katsoa kaikkea. Tämä oikeasti liittyy jotenkin niin isoin juttuin. Tämä on jotenkin musta tuntuu, että tästä ei nyt välttämättä edes ihan saa kiinni, että mitä kaikkea meinaa, mutta mulla tavallaan linkitti yhteen. Se oli vähän niin kuin silleen, että kun sä hiffasit yhden asian, niin sit sä hiffasit tavallaan lopulta kaikki muutkin. Niin. Että kun mä hiffasin sen feminismihomman ja sen, että miten niin kuin vääristynyt tää juttu on, että yhtäkkiä meidän kaikkien pitää olla feministejä ja, niin kuin, ja että kaikkien toimittajien pitää olla feministejä ja tälleen. Niin sit tavallaan, kun mä annoin sille ajatukselle mahdollisuuden, että se on vähän tyhmä, niin sit niinku, se oli vaan semmoinen domino. Joo. Mä luulen, että me kaikki kyllä niinku tunnistetaan tää ajattelu tai ajatusketju niinku. Niin joo, mutta se oli sit siis lopulta tosi silleen helpottavaa sit, kun lopulta pystyi myöntämään itselleen ne asiat, että okei, et ehkä onkin niin, että mut ja meidät tosiaan on aivopesty ja että niinku, että maailma on vähän ehkä menossa silleen sairaaksi niin kuin jollain tasolla. Niin se oli ihanaa sit, kun ei enää tarvinnut niin kuin jotenkin vastustella niitä ajatuksia, vaan sä olit vaan silleen, että okei, että niin kuin, että näin se nyt on. Ja niin kuin, että joo, että tapahtuu pahoja asioita, mutta sitten toisaalta on myös niin paljon hyvyyttä ja viisautta meissä ihmisissä just se, että meitä on oikeasti ihan mega paljon, ketkä ollaan hereillä. Ja musta tuntuu, että niitä tulee koko ajan lisää. Ja tietysti en mä nyt meinaa, että ne, ketkä ei ole hereillä, että he olisivat niin pahoja ihmisiä. Ei tietenkään. Mä ymmärrän täysin, miksi ollaan siellä. Ja mä ymmärrän täysin kaikki, ketkä kritisoi mua. Mä ymmärrän, että mun perhe, läheiset pelkää.
kun mä yhtäkkiä olen silleen, että no joo, no mun mielestä ehkä maapallo voi olla liitteen, niin totta kai kyllä nyt siis kuulostaa niin oudolta. Mutta sitten samaan aikaan, niin, mutta et mä ymmärrän todellakin, mutta on tää siis ollut ihanaa nyt kohdata ihmisiä, ketkä katsoo maailmaa samasta näkökulmasta ja mä uskon, että me pystytään tehdä jotain tosi tosi hyvää ja ennen kaikkea se, että ei tietenkään kaikkien ei tarvitse niinku kääntyä tähän, mutta mäkin haluan nyt jotenkin yrittää, että mä voisin nyt puhua näistä asioista sillä tavalla, että myös sellainen ihminen, jolla ei ole niin tuttu tämä näkökulma, että hänkin pystyisi kuuntelemaan mua. Kyllä mä ymmärrän, tai siis välillä se tuntuisi niin paljon helpommalta vaan olla tässä omassa kuplassa ja olla silleen, että no, tämä on nyt se meidän oikea totuus ja näin se asia on. Mutta kun ei se niin kuin silleen laajemmassa mittakaavassa välttämättä palvele niin hyvin. Tai totta kai kaikilla on paikkaansa, että kyllä, niin kuin, kyllä niitäkin ihmisiä tarvitaan, ketkä on tosi silleen super niin kuin radikaaleja ja näin. Mutta sitten ehkä se on vielä niin sellainen sillanrakentaja ehkä silleen. No se olisi unelma, jos siihen pystyisi. Varmaan ehkä myöhemmin sit pystyy sanoa, että onko pystynyt olemaan semmoinen vai ei. Ja totta kai tässä kehittyy koko ajan ja näin. Mutta se olisi niin kuin mun unelma. Ja siksi mä jotenkin toivoisin, että tuossa munkin showssa sitten, että sinne uskaltaisi tulla myös ne valtavirtatyypit. Ja jotenkin, että mä pystyisin luomaan myös heille semmoisen turvallisen tilan siinä. Siinä niin kuin, että kaikki saa ajatella, miten haluaa ja olla kuten itse parhaaksi kokeen. Joo. Jotenkin ihana kuulla, että sulla on toi niin kuin siltojen rakentaminen niin kuin tavoitteena, koska se oli sama, mitä mä niin kuin silloin ajattelin, kun me alettiin tuossa reilu kuukausi sitten tekemään tuota leveliä. Ja meitä Manninkaan niin kuin vähän jännitti se just, että et ollaanko me nyt sit samaa mieltä kaikkien noiden levelien tyyppien kanssa, vai yli siitä, että onko maapallo litteä. No me ei nyt olla ihan varmoja siitä, ja ei nyt oikeastaan voi allekirjoittaa kaikki. Niin, että me ei nyt ehkä lupa vielä allekirjoiteta. Että niinku, et tarkoittaako sitä nyt, että kun me ollaan levelissä, että me ollaan sit niinku ihan samaa mieltä kaikesta, että ollaanko nyt jotain persuja ja ties mitä. Mutta niin, toi oli niin hyvä muistutus, kun sä niinku puhuit tossa tosi paljon, niinku, että sä et ole naimisissa sun yleisön kanssa. Hyvä meidänkin niinku muistuttaa nyt Manninkaan itseämme siitä, että me ei olla myöskään levelinkaan naimisissa. Niin, ja kyllä. Sä tuut tähän jengiin mukaan, niin silleen, että hei, no authority can hold us down. Se on niin tärkeetä ja samalla niin haastavaa, niin kuin pysyy koko ajan omassa totuudessa, just se, kun se oma totuus, niin se voi koko ajan kehittyä. Jep, ja se voi muuttua ja päivittyä. Jotenkin silleen mä oon myös huomannut, että kun on paljon sellaisessa ihmisporukassa, missä on tosi paljon samankaltaisesti ajattelevia, niin myös sit se tuntuu jotenkin ihan kauhealta ajatukselta, että apua, että entäs jos joku asia nyt, mitä mä nyt luulen, että se on nyt näin, että se ei olekaan näin, koska tai siis silleen, että joo, vitsi mä tiedän kyllä, niin kuin, että ja sit loppupelissä silleen sit pitää vaan todeta, että on tosi vähän asioita, miten me voidaan sanoa varmaksi. No just tää. Mut se ei tee siitä sitä, että ei saisi spekuloida tai ei saisi miettiä tai keskustella, että voiko tämä olla näin tai voiko tässäkin olla jotain perää. No just se. Ja sitten tavallaan just toi, että mitä tulee niinku leveliin, niin mä en niinku lainkaan tavallaan siis sinänsä pelkästään niinku levelin leimaa, että koska mä tunsin jotenkin heti, että mä olin tullut niinku kotiin sinne. Siis sillä lailla mä en meinaa, että mäkään olisin kaikesta samaa mieltä. Ja mun mielestä oli just hyvä, kun sunnuntai-jaksossa siellä taas väiteltiin siitä, että onko maapallo liittyä vai ei. Mutta niin kuin, eihän tämäkään kolmikko ole. Kai sä kommentoit, että se on. Kyllä se on. Mä en ole tarpeeksi perehtynyt, mutta mä sanon vaan, että mä oon niin avoin sille teorille, että se voisi olla liittyä. Mutta anyway, niin mä en ole siis silleen, en yhtään huolehdi siitä levelin leimasta, koska mun mielestä fiksu ihminen ymmärtää sen, että me ollaan kaikki yksilöitä, meillä on kaikki me omat mielipiteet, jutut, asiat. Ja se, että siis mä koen itteni kotosaksi levelissä, koska mun mielestä tää on niinku oikeasti Suomen vapain media. Niinku oikeasti oikeasti. Ja tässä me koko ajan tehdään duunia sen eteen, että tää niinku vielä enemmän kehittyy niinku sitä kohti ja pysyy vapaana. Kyllä mäkin sain esimerkiksi just oli yksi tämmönen
hän on mukana politiikassa, jota katson monen tapaa tosi silleen ylöspäin. Ja varsinkin katsoin viime keväänä ja näin, mutta hän tuli laittaa mulle heti viestiä tämän mun leveli-julkistuksen jälkeen, että hei, että oot sä nyt niinku ihan varma, että mitä sä oot tekemässä, että ymmärrät sä, niinku, että sä lähet nyt levelin leiriin, niin sä saat tietyn leiman siitä ja sit toivon vaan, että oot pohtinut niinku tarkasti, että ei tuu sit myöhemmin yllätyksiin, että ovet ei ehkä aukeakaan jonnekin. Et suosittelisin nyt vielä harkitse kerran sitä Iltalehden tutkivan journalistin koulutusta. Joo, anteeksi, missä kuka poliitikko on kyse? Ei, hän on mitään ihana ihminen monella tapaa, mutta ei nyt ehkä ihan näe tätä meidän näkökulmaa. Mutta vaan siis se, että hän tarkoitti hyvä. Ja mä vastasinkin hänelle, että kiitos, että jotenkin ihana hienoa kuulla, että sä mietit mun parasta. Siinähän se oli selkeä huoli taustalla, että onko mä nyt ihan ymmärtänyt, mihin mä lähden. Ja mä sanoin myös hänelle, että mä oon niinku satavarma sit, mitä mä teen, että mä tunnen sen mun sydämessä, mun moraali sanoi, että tää on täysin oikea tie. Ja ois ihanaa vaikka joskus päästä haastattelemaan Suomen ohjelmassa. Ja hän vastasi sit siihen, että okei, kiitos, että voidaan niinku miettiä, että oishan se niinku hienoa tehdä yhteistyötä. Että sillä lailla, että tää olisi mun mielestä se jotenkin ideaali, että niinku, et voitais tehdä yhteistyötä. Ja tosiaan just se, että mua ei kiinnosta mun maine. Mulla on kerran ollut se huoran maine silloin lukiossa, niin jotenkin sen jälkeen, tiedätkö, sä vaan jotenkin osaat pistää asiat mittasuhteisiin. Kaikki on sen jälkeen silleen ylämäkeen. Joo, kyllä, joku foliohattu tai mikäli, niin se on aina hyvä. Ja muutenkin, vaikka mä nyt, niin kuin, totta kai mä saan välillä kuulla huorakommenttiinkin ja kaikenlaista kommenttia se saa kuulla. Klassikko. Mutta sillain ei se haittaa. Nyt siellä heti on kaikki chatin silleen vitun huora. No ei, etkä ei. Ja vaikka olisikin, niin kaikki rakkaus sinne. Mutta siis meinaa vaan se, että eihän se niinku vaikuta siihen mun, mitä mä oon tai mitä mä ajattelen itsestäni. Joo, mä oon kanssa niinku miettinyt nyt. Tai tässä, kun on puhunut kaikenlaisista jutuista ja välillä mä oon puhunut ihan vitun radikaalistikin tälle. Mutta on miettinyt hirveästi sitä, niin kuin, tai on havahtunut siihen, miten ylhäällä niin kuin, hierarkiassa se meidän se maine tässä yhteiskunnassa on. Että miten se oikeasti, että jos sä jotenkin assosioidut johonkin tiettyyn asiaan, joka nyt epätrendaa, niin sit sä saatat menettää tai yhteistyökumppaneissa tai työpaikkoissa. Mitä niinku, että jotenkin ihan hirveä lokeroiminen. Mut sit jotenkin mä ymmärrän sen tavallaan samalla, koska ehkä se myös saattaa linkittyä tähän woke. Ehkä jotenkin en tiedä. Kyllä, mä näen kans. Ja jotenkin se, että mäkin olen kuitenkin semmoisista piireistä, missä arvostetaan paljon jotenkin korkeata koulutusta ja tiettyä statusta ja tämmöistä. En mä koe, että olisi ikin tavallaan tullut himasta mitään painostusta. Paitsi tällä hetkellä mä tiedän, että he on huolissaan mun maineesta, mutta kuitenkin sillain, niin, että mä ymmärrän kyllä, mistä se niinku kumpuaa ihmisillä ja on se ollut itselläkin aikamoinen matka niinku päästä siihen, että on silleen, että noita ei mua niinku kiinnosta. Mutta se on hirveän vapauttua, kun siitä päästään irti, mutta tavallaan ehkä se, että mua niinku... Totta kai siinä vaiheessa, jos mun maine olisi semmoinen, että mä olisin jotenkin tosi niinku ilkeä ja innoittava ihminen. Sitten mä ehkä alkaisin miettiä, että onko nyt jotain niinku korjattavaa mun käytöksessä. En mä niinku sitä halua. Niinku, että ei voi myöskään elättää siinä jossain kuplassa ja kohdella ihmisiä, miten sattuu. Tosin mä ajattelen niin, että silloin kun sä herät henkisesti, niin myös sun moraali kehittyy ihan uudella tavalla. Silloin sä tiedät, että mikä on oikein ja mikä väärin. Mutta kuitenkin aina on ihmisillä parannettavaa ja peträttävää omassa toiminnassa ja käytöksessään. Mutta just se, että jos mua nyt haukutaan foliohatuksi tai ihan niin kuin mikä tahansa muu, niin se ei mua kiinnosta. Joo, kyllä sen kaa on jotenkin oppinut elämään ja tuntuu, mä itse käytän kanssa sitä hihhuli-nimitystä tosi paljon, kun mä teen jotain tollasia hihhuli-juttuja. Mutta se on toisaalta niinku,
se on toisaalta semmoinen asia, kun sitä itse osaa käyttää silleen huumorin mielessä, niin, niin se vie sen, niin kun, se vie sen jotenkin sen painoarvon siltä niin kuin haukkumanimeltä. Se on, on kieliteedessä on tuolla kuin termi. Joo. Niin, että jotenkin se, että on silleen, no tää on nyt tämmönen foliahattu juttu. Joo. Niin se on jotenkin ihanaa sanoa se sit itse, koska sit tietyllä tavalla... Sit se osaa hehe. Niin sit kukaan ei voi olla aina silleen, että senkin foliahattu! Koska silleen voi, mut sit on silleen itse silleen, niin no, en tiiä, onko tais. Mutta todella suurella todennäköisyydellä niinku... Ei sitä niinku kukaan sit viitti käyttää enää, kun sä oot jo itse silleen julkistanut sen, että hei, tää on niinku ihan fine, että tää on ihan fine juttu. Se on just näin. No. Joo, ja mun mielestä on jotenkin ihanaa välillä vaikka julkaista mun storieskin joku, just joku haukkuma tyyli, mikä joku vatipää tai jotain tämmöstä. Vatipää? Mikä on vaan? Toi kuulostaa joltain, mitä mun äiti on käyttänyt joskus, kun mä oon lapsi. Se on niinku Eikö sulla on nuijapää mielellä? Joo, ja sit just se, että paljonhan siis saa myös kuulla sitä, että on narsisti tai jotenkin itsekäs, kun mä niinku tiedän, miksi niin usein liitetään tämä itsekkyys, kun puhuu näistä tästä korona-asian tästä näkökulmasta. Ja sitten myös jolla oli joku hieno joku termikin silleen, joku tämmönen ylemmyysharha, tai siis en mä tiedä mikä, mä en muista sitä, mutta tämmönen psykologinen ilmiö, niin että sä luulet itsestäsi jotenkin liikoja. Ja... Joo, luulet jotenkin tietävän paremmin niin, kuin kukaan muu. Niin, ja kyllä mä senkin ymmärrän, koska onhan se tosi outoa, kyllä mustakin tuntuu oudolta, että mä voin sanoa tavallaan, että mä tiedän, mikä tää totuus on tässä korona-asiassa, vaikka mä en lukiskaan mitään tutkimuksia, niin mä tunnen sen mun sydämessä. Ja totta kai mä ymmärrän, että toi kuulostaa ihan hiton oudolta ja pelottavalta. Ja niinku, että todellakin semmonen ihminen luulee varmaan, että se on joku jumala. Niinku. Ja sit vielä se, kun mä sanon, että joo, musta tuntuu, että joku puhuu mun läpi, niin totta kai semmonenkin kuulostaa oudolta, mutta kun mä nimenomaan pointtaan sitä, että mä en oo jumala, vaan mä oon vähän niinku... Radiolähetin. Niin, mä oon radio. Radio Gaga. Radio Nea. Toi oli muuten upea musikaali toi. Se... We Will Rock You. Kävinkö se kattoo? Joo, se oli ihan sika hyvä. Se oli niin hyvä ja niin kertoo tästä maailmantilanteesta ja Saara Aalto. Eiku niin, wow. Se joo. Siis Saara Aalto on kova muidu ja... Hän on. Ja siis se on, mä katson mun niin ylöspäin. Joo, niillä on ihan mahtava se niitte podcast. Se Merin ja... Merin ja... Joo, se no manifestointijakso on siis se aika... No Fear, se on niinku siis se on ihan mun lemppari. Se on mun lemppari podcast, siis se on ihan törkeä hyvä. Niin, asiasta kukkaruukkuun. Joo. Siis vitsit, oli kyllä niinku tosi inspiroivaa nyt toi mitä sä puhuit. Niinku mä aiemmin jo sanoin siitä niinku, että et miten se niinku että niinku pitää siitä omasta totuudesta kiinni ja sallii myös muutokset siihen omaan totuuteen. Ja se on niinku tosi vaikeeta, koska me ihmiset jotenkin, koska me ollaan sosiaalisia olentoja, niin me koko ajan niinku, me halutaan jotenkin niinku connectaa ihmisten kanssa ja me halutaan löytää niitä omia viiteryhmiä ja niinku jollain tavalla bondata niiden kautta. Ja sit se on jotenkin tosi... Niinku, pelottavaakin välillä, että sit kun tuleekin joku ajatus tai mielipide, mikä ei niinku sovi siihen muottiin, niin sit sitä saattaa vähän niinku jopa tukahduttaa. Mulla itselläni, kun mä olin kristallipuolueen ehdokkaana, niin, ja siis mä en ole ikinä ollut missään politiikassa mukana, että mulla tuli eka kertaa semmoinen fiilis, että okei, tämän mä voin silleen allekirjoittaa. Ilo, totuus ja rakkaus. Ja niinku tosi hyvät ne niitten teesit ja kaikki. Mut sit niinku pakostikin, kun on tuollaisessa porukassa mukana, niin tulee semmoinen niin kuin, tietyllä tavalla se niin kuin laumavelvoite, että nyt mun pitää jotenkin, nyt olen kristallipuolueen niin kuin jäsen ja edustaja, että nyt minä edustan tätä. Ja sitten niin kuin, jotenkin hukkuu helposti se oma juttu. Ja niin kuin, niin. Mä koen, että mä oon tosi hyvä siinä. Musta tuntuu, että se on melkein mun niin kuin, elämän tehtävä ja yksi mun niin kuin, erikoistaidoista, että mä pystyn niin kuin, sanoa paikoissa,
missä on tosi sopimatonta niin sanoa sen mun totuuden, jonka takia niin kun sit, mä en oikein ehkä ikinä kuulu kokonaan mihinkään paikkaan, koska mä oon se tyyppi, joka on silleen, niin kun, että tässä mä oon eri mieltä. Mutta kyllä se silti tulee. Siis mulla tulee se, ja mä koko ajan saan itteni kiinni siitä, että nyt mun pitäisi tästä ajatella tälleen, koska noi kaikki muutkin ajattelee. Että niin kuin... Joo, toi on niin tärkeetä. Ja sitten toisaalta, niin kuin mitä tulee leveliin, kun sä puhuit siitä, että se tuntuu susta tosi oikealta ja jotenkin, niin kuin, niin mulla tuli kans tosi samanlainen fiilis silloin, kun me niin kuin alettiin neuvottelemaan. Sit meni varmaan viikko, niin sit meillä oli jo eka lähetys käynnissä. Että me tapahtui se tosi nopeasti, mutta siis me itse haluttiin aloittaa heti, kun meillä oli niin paljon sanottavaa. Mutta just se, että se oli ehkä se niinku ratkaisevin tekijä, että meillä sanottiin, että teillä on ihan täysin vapaat kädet. Ihan mistä vaan. Joo. Niin se niinku, on harvinaista. Niin tuli vaan silleen, että oikeestikko niinku, ihan mistä vaan. Koska siis, on tottunut siihen, niin, että silleen, annetaan ohjeet silleen, että on niin. Mutta siis meillä sanottiin, että ihan mistä vaan, että teillä on aivan vapaat kädet. Saatte tehdä ihan mistä vaan, mutta saadaanko me puhua kristinuskosta silleen? Saadaanko me puhua tästä ja tästä? Silleen Junno vaan, joo, niin kuin, että ihan mistä vaan. Mut niin, se on... Niin kuin mä koen, että tää on kyllä semmonen niin kuin alusta, mikä kyllä varmasti on niin kuin paljon sallivampi kuin moni muu. On, kyllä, ehdottomasti oikeesti. Siis tää on jotenkin mun mielestä ihan mahtavaa. Just se, että kun katsoo nytkin, no vaikka sitä meidän intro, se leveli intro, niin siellä on niin kuin kaikenlaista tyyppiä. Ja se ihan sikasiistiä oikeesti. Niin kuin niin ihanaa. Ja mä ootan tosi innolla, että mäkin nyt pääsen tekemään noita jaksoja ja lähetyksiä, koska mä näen, että tälle on tarvetta. Me ihmiset tarvitaan tämmöistä jotenkin avointa keskustelua ja sitä, että kyllähän se välittyy meistä niinku tekijöistäkin sit varmasti, kun sieltä ylhäältä ei tule mitään semmoista painetta, niinku, että nyt on pakko tehdä näin ja pakko olla tätä mieltä. Niin. Tai mitä, että ei julkaista, jos niin, sanoisi näin. Joo, tai silleen, tiedätkö, että... Siis meillä on kerran tullut joku ehdotus, että hei, tämän voisi mainita. Mutta me ei mainittu sitä. Koska meillä oli jo suunniteltu näistä, me ei ehditty perehtyä siihen. Joo. Siis se on ainoa kerta. Et se on kyllä ihan mahtavaa. Joo. On. Joo. Ihanaa, että me ollaan kaikki löydetty kotiin. Niin. Ainakin tässä hetkessä. Niin. Mulla on jotain ihan muita ihmisiä joskus vuoden päästä. Niinpä. Mutta tosiaan musta tuntuu, että sinulla on sellainen fiilis, että täällä levelin sisällä kyllä nimenomaan sä voit muuttua. Ja niinku, tai just se, että mä ainakin itse toivoisin, että tämä nyt olisi sellainen pitkäaikainen projekti, tämä niinku oman ohjelman tekeminen. Koska... Niin. No sitä toivon. Niinpä. Joo, kyllä mä näen, että on paljon potentiaalia Nea Showlla ja naisten makasiinilla niin kuin kasvaa. Ja siis tätä on niin ihana tehdä, just kun saa tehdä omalla tavalla. Yllättävän paljon työtä kuitenkin sisältyy siihen, että kyllä me ollaan siitä vähän niin kuin yllätytty välillä. Niin kuin tietty riippuu, että miten paljon niitä silleen suunnittelee ja paljon haluaa sit tehdä, mutta mua kiinnostaisi vielä se, että niinku, mitä sulla on nyt sit luvassa, että ilmeisesti sulla ensi viikolla alkaa tiistaina kello 19. Sulla on sama lähetysaika kuin meillä, mutta tiistaina meillä on torstaina. Niin haluatko sä kertoa, että mitä nyt ensi tiistaina on luvassa? No on ainakin luvassa, on ensimmäinen vieras luvassa. Ja en nyt paljasta häntä vielä, mutta siellä siis tavallaan ehkä mulla on just se, että mäkään en niinku liikaa halua rajata tai jotenkin suunnitella valmiiksi, että mitä on tulossa, koska eihän mä tiedä. Kun mä näen, että siellä mennään niinku just kanssa tosi vahvasti silleen vieraiden ehdoilla ja mun tarkoitus on tuoda vieraista niinku heidän silleen parhaimmat ja aidoimmat puolet esille. Ja mua kiinnostaa hirveästi kuulla erilaisten ihmisten tarinoita ja ajatuksia ja uskomuksia ja juttuja, niin toki aina etukäteen niin kun sit rajataan tiettyjä teemoja ja juttuja, mutta
Niin, siellä on tulossa syvällistä keskustelua ja varmasti paljon myös tätä niin kuin koronatilanteen tätä toista näkökulmaa. Ja kyllä siellä niin kuin varmaan aika paljon semmoisia vähän niin kuin valtavirrasta poikkeavia tyyppejä ja ajatuksia tullaan näkemään. Mutta sitten just haluaisin myös pystyä yhdistämään sinne, niin kuin, että olisi myös ihan näitä valtavirta-ihmisiäkin. Tämäkin on tyhmää luokitella tälle niin, valtavirta-ihmisiä ja valtavirran ulkopuolella. Kaikki ei ole nyt näitä anoturpiaisia ja niin, mitä nyt näitä niin. Perus, ketkä pyörii tässä niin kuin. tässä niin kuin. Niin, että mä semmoisin jotenkin laajasti haluaisin. Mm. Mutta sekin sitten nähdään, että ketkä on valmiita sitten tulemaan ne, sinne ne. Ja saamaan sen Nea Live-leiman otsaansa, kun on varmaan mullakin nyt semmoinen, sitten kuitenkin se tietynlainen maine, että jaha, että toi on se muija, joka aina pitää olla eri mieltä kaikesta, siitäkin on saanut kommenttia, että miksi aina pitää ottaa niin raflaavia aiheita. Mutta se nyt vaan, niinku, en mä niinku tahalteen jotenkin yritä olla. Valtavirtaa vastaan. Mutta... Mulla ainakin tulee aina vähän sellainen, että jotain herää, jos niinku on joku asia, ja sit ihan niinku lähes kaikki on silleen, joo, tämä on näin. Joo. Niin sit aina tulee vähän sellainen, joo, silleen, että... joo, totta. Siis mä mietittiin yksi päivä tossa Manninkaan, että niinku, tiedätkö, se oma maailmankuva kokenut niin kovan jysäyksen, ja meillä ehkä Manninkaan semmoinen yhteinen jysäyttävä hetki oli se, kun me oltiin eka kertaa mukana mielenosoituksessa. Se oli se, oliko se viime maaliskuussa vai mikä se oli? Se oli se World Freedom Rally, se ykkönen. Joo, ja sitten niinku, se kontrasti, mikä oli siinä niinku, itse tapahtuman ja median uutisoinnin välillä. Ja kaikista osallistujan määristä lähtien ja kaikista niin. Poliisin arvioista. Ja se, miten niinku, media ei suostunut korjaamaan niitä tietoja. Että se, niinku, oli, ihan oikeasti se oli niin konkreettisesti valheellista se uutisointi, niin se oli niinku mulle ainakin se sellainen hetki, että se konkretisoitui, koska vaikka sitä oli niinku mediasta silleen, niin, että ai tää voi tapahtua näinkin, tai että ne voi sanoa näin, vaikka se oli näin. Vitsi miten kiinnostavaa. Joo, että se oli kyllä niinku tosi silleen pysäyttävää, koska se oli niin konkreettinen, kun sen todisti niin itse oli siellä paikan päällä, niin, ja sitten se, mitä niinku tapahtui mediassa ja sosiaalisessa mediassa, siis se oli ihan niinku, se oli tosi järkyttävää. Että kun meillä oli niinku, me oltiin siellä mielenilmauksessa, ja siellä oli siis maailman ihanin tunnelma, siis ne ihmiset oli niin ihania ja rakkaudellisia, ja me vaan niinku oltiin siellä, tanssittiin, ja meillä oli kyltit, jossa oli rakkaus, ihmisyys, vapaus. Mullukin rakkaus voittaa aina. Ei muuten siis meidän kylttejä ei näkynyt missään mediassa. Se oli ainoastaan poimittu joku random kyltti, missä oli jostain niinku tyyli joku äärioikeisto juttu tai joku tämmönen näin. Joo, on muuta muistakin miekkareista, kun niin. Uutisoinnin. Niin, sieltä on aina otettu joku semmonen kyltti. Tosi raflaava, niin. Että vaikka siellä olisi Joo, mutta se niinku, ja sit me tullaan niinku himaan sieltä ja aletaan lukea niinku sosiaalisesta mediasta kommentteja. Se seuraava viikko meni semmoisessa oikeesti. Niin, me laitettiin molemmat tyyliin niistä kylteissä, silleen, aah, ihana rakkaudellinen miekkari tälleen. Sit sinne tulee jotain, että viittu toisten muroihin kusemista, josta jotkut tutut alkaa tykkäilemään. Siis ei kaikki, mutta siis joo. Siis toi on hirveetä, kun ne tutut tykkäävät. Joo, silleen, wow. Joo, niin se oli jotenkin, niin tuli semmoinen olo, niinku, että se on niin todellisuudesta irtautunut olo jotenkin, niin kuin, että mä oon kokenut tämän asian näin, mä olin paikan päällä, mä olin koko sen ajan siellä, mä näin ne kaikki ihmiset, ketä siellä oli, ja nyt sitten niin muualta väitetään muuta, että se tuntui semmoiselta niin narsistiselta niin kuin sumutukselta, että sä oot kokenut asian tietyllä tavalla, ja sit sun sanotaan, että ei se ollut näin, että sä olit siellä, sä olit äärioikeiston kanssa, sä olit siellä niinku natsien kanssa, ja niinku, että se oli niinku semmoinen wow. Kyllä, joo. Toi on vitsi jotenkin tosi hyvä, että olit, tai niinku niin kiinnostavaa oikeesti. Ja ootteko te nyt tulos 18.9? Joo. Koska mäkin oon. 18.9. Vapaus, miekkari. Onko se kolmas sellainen iso? Se on siis varmaan, siis se, oota nyt, Worldwide Demonstration, se sivu Instagramissa, niin siellä on Worldwide Freedom Rally Helsinki. Ja kattokaa vaikka
meidän Instagrameista, niin ihan varmasti tykitään siitä. Joo, kyllä. Se on kyllä. Vapauksien puolesta siellä aina ollut tosi hyvä tunnelma. Niin. Joo. Siis, koska mä en ole siis vielä ollut kertaakaan, niin Okei. Miekkarineitsyys. Paitsi, että olen siis ollut esimerkiksi, mä olin silloin Black Lives Matter miekkarissa. Silloin vielä olin siinä jengissä. Mutta nyt sitten vähän eri kuviot. Niin, eikä ne musta silleen sulje toisiaan pois. Että no vaikka, tiedätkö sä silleen, että musta tuntuu, että niinku, niin. Ihan hyvin voi olla siellä ja sit voi olla tuolla ja jotenkin niinku, että se mulla oli joku siinä. Ehdottomasti, mutta ehkä enää en silleen näkisi itselleni välttämättä sieltä. Siis en myöskään, no tää on sit eri keskustelu, täysin eri keskustelu. En kiellä, etteikö olisi olemassa rasismia ja tämmöstä, mutta ehkä nyt jos tulisi se Black Lives Matter, niin mä en ehkä kuitenkaan kokisi tarvetta mennä sinne niin kuin jotenkin välttämättä osoittamaan mieltä niin kuin just sen asian takia. Tuosta woke-kulttuurista mä halusin kuulla lisää joskus. Joo, joskus jotain, joo. Se on joo. Ja mullakin on tulossa siitä sellaisia, sellaisia juttuja tässä nyt sitten, jos kaikki menee hyvin. Niin tulette kuulemaan lisää mun ajatuksia siitä. Mikä sulla olisi, niin kuin, kuka olisi sun unelmien haastateltava niin kuin tällä hetkellä? Oikeasti, jos olisi ihan kenet tahansa nyt valita. Ketä sä haluaisit kuulla? Jeesusta. Siis mä en mieti. Mutta en mä nyt voi arvottaa. Siis, kuka sun on? Mikä sulla tulee mieleen? Nyt intuitiivisesti vaan niin. Okei, tää. No jostain siis ehkä mulla tuli Jordan Peterson mieleen, koska ja. Se on mun mielestä aivan kiinnostava hahmo ja jotenkin se voima, millä hän niinku puskee eteenpäin niitä hänen, niinku, hänen mielipiteitään, näkemyksiään ja havaintojaan, niin mun mielestä se on jotenkin tosi ihailtavaa ja siistiä ja niin kuin hän vaikuttaa jotenkin sellaiselta hyvältä ihmiseltä. Joo, mielenkiintoista. Siis mä jotenkin vähän arvasinkin, että sä oot tsekkailu Jordan Petersonin, koska mä itsekin tos joskus ehkä vuosi sit törmäsin hänen haastatteluihin ja niin kuin eka oli ihan silleen, että ei, että tää on joku ihan hirveä tyyppi. Että eihän tälleen voi ajatella. Siis miten niin naiset ja miehet on tasa-arvoisia? Miten niin joku tutkimus tulos sanoo, että joku naisten ja miesten välinen palkkaero ei ole todellinen? Ja niin kuin kaikkea tällaista, mikä oli mun mielestä aivan tämmöistä sovinisti paskaa. Mutta sitten kun mä aloin niin kuin kuuntelemaan niitä ja silleen, että okei, että no tuolla on kyllä niin kuin ihan hyvät noin niin kuin perustelut tohon. Ja on tämmöinen tutkimus, joka sanoo näin, ja en olekaan kuullut näitä juttuja, niin se on ollut kyllä semmoinen, hänen Jordan Petersonin ajatuksiin tutustuminen on ollut semmoinen, niin kuin, tietyllä tavalla, että se on laajentanut omaa ajattelua, ja on just niin kuin, auttanut ymmärtämään, että kaikki asiat ei olekaan niin just mustavalkoisia. Vaikka mä näen... Mä oon ihan kauheasti, siis tiedän tyyminen jotain, mutta en ole kauheasti. Niinpä, että vaikka mä näen hänenkin niin kuin, ajattelussa joitain semmoisia sokeita kohtia, koska hän on niin vahvasti tietyllä tavalla sitä mieltä, mitä hän on, niin se on niin rikastuttavaa oikeasti silleen, katsoa myös sieltä toiselta puolelta niitä ja niin kuin nähdä silleen, että no, just myös niin kuin sukupuolen tutkimusasioissa ja tasa-arvoasioissa ja kaikessa tämmöisessä, että siellä on hirveästi semmoisia näkökulmia, mitä ei niin kuin huomioida. Ja sitten vaan niin kuin, se on vaan niin kuin pistänyt ajattelemaan, että miksi ei. Että tämä on tosi validi pointti, minkä tätä tässä esittää. Että minkä takia sitä ei saisi keskustelussa tuoda esille. Niin, nimenomaan. Just se. Ja paljon varsinkin tuntuu, että monet, mä nyt yleistän, mutta monet feministit esimerkiksi, niin saattaa unohtaa täysin ne niin kuin biologiset tekijät siellä taustalla, että miksi tiettyjä asioita tapahtuu ja näin. Mutta siitäkin huolimatta totta kai niin kuin mä ajattelen, että feministeillä on myös hyviä juttuja ja sit niinku ja näin, mutta Jordan Peterson oli kyllä mulle kans semmonen merkittävä tyyppi silloin, kun mä aloin avartamaan mun maailmankuvaa ja just niinku näistä feminismiasioista ja just toi on mun mielestä hyvä, miten sä sanoit sen, että kun se oli mulle myös tavallaan se, että aha, okei, että on olemassa myös tämmönen teoria, myös tämmönen ajatus, että vitsi, että se oli niinku jotenkin ihanaa ymmärtää, että okei, että
voihan se olla, että hänkin on väärässä, mutta sillä lailla, että tässä on nyt niinku tavallaan kaksi tämmöistä erittäin pätevältä kuulostavaa tutkimusta vierekkäin. Ja enhän mä voi sanoa, kumpi on oikeassa. Ja toisaalta kyllä mä voin myös niinku valita. Mä voin valita, että okei, että mun mielestä vaikka Jordan Peterson on enemmän oikeassa, mutta silti mun täytyy tavallaan nähdä se, että en mä siltikään voi oikeasti täysin tietää, että onko tämä nyt se absoluuttinen totuus, mitä hän sanoo. Mutta siis silleen, että noista asioista pitäisi yhdessä saada keskustella. Kyllä. Tai silleen, että noi olisi hyvä ottaa keskustelun mukaan, koska se on niin sellaista. Ehdottomasti, joo. Ja sitä tässä kyllä yritän nyt tehdä ja itse kun kaikki ei ole vielä julkista nämä niin, asiat. No, kyllä. Mutta on tulossa. Siis mä voin ottaa tuonne sun showtua. Siis mulla tuli semmoinen fiilis, että sä tuut vielä jonain päivänä keskustelemaan Jordan Petersonin kanssa. Sitä on mitä vähän vetraa mun enklanti. English. My English is really bad. Ei, mutta siis, joo, mutta se olisi kyllä, se olisi ihan mahtavaa, jos saisi häntä vielä joku päivä haastatella. Mutta joku kieli kyllä pysytää ennen, kiitos. Joo. Joo. Tässä katsotaan, onko meillä vielä jotain olennaisia. Tämä on ihan tämmöinen maratonkeskustelu. Se vitsi, joo, just mietin, että ihan mahtavaa. Tässähän tämä aika onkin vierähtänyt. Meillä on mennyt tässä jo pari tuntia. Oho. Mä katson, mihin mä laitoin ne kysymykset. Katsotaan vielä, ettei vahingossakaan jää mitään. Mitään törkeää. Silleen kukaan on mieltä. Tää on aika hyvin tullut kaikki. Täällä on täällä on kaksi kysymystä, mitä mä haluaisin vielä kysyä. Okay. Eli tämmönen lyhyt ja ytimekäs juttu, kun että mikä kirja on eniten inspiroinut sua elämässä? Oi, no... No tällä hetkellä mä sanon ne traumat. Joo, okei. Vaikka en ole vielä niinku, se on aika hidasta se mun lukeminen, ja mä vähän poukkoilen siinä, mutta se on mua kiehtoo siis siinä se, että minkä takia se on säilynyt niin kauan yhtenä maailman luetuimmista kirjoista, et jotainhan semmoista universaalia ja merkittävää siinä täytyy olla, ja kyllä mä oon sen nyt myös hiffannut, että mitä se on, ja niinku alkanut ymmärtää sen, että on tiettyjä asioita, mitkä aina toistuu historiassa ja ihmiselämässä, ja ne on tosi universaaleja juttuja. Ja sieltä on mun mielestä jotenkin tosi mielenkiintoista yrittää löytää vastauksia ja tulkita maailmaa. Niin kun, tai tavallaan mä kiinnostaa just niin kun symboliikka siinä. Että en mä nyt välttämättä itse ajattele, että ne asiat olisi konkreettisesti kirjallisesti tapahtunut, mutta se symboliikka. Ja sitten totta kai myös tämä Sapiens-kirja on ollut tosi inspiroiva. Ja sitten mä rakastan Tove Janssonin kirjoja. Ja muutenkin hän on oli ihana upea taiteilija ja tosi inspiroiva. Ja myös se Tove Janssonin elämäntyyli kiinnostaa mua siis sillä tavalla, että mulla on ollut jo tosi pitkään unelma siitä, että mä haluan muuttaa saareen yksin. Sitten mä elän siellä semmoista rauhallista elämää ja ehkä kirjoitan vähän kirjoja ja jotain sellaista. Se on niinku unelma. Koetko sä, että Tove Jansson on jonkinlainen idoli sulle? No on ihan varmasti on joo. Ja sitten jotenkin sekin on niinku, mä uskon, että se on niinku kohtalo, että mä oon hänet silleen löytänyt. Totta kai hän on ollut niinku jo lapsesta asti niinku semmoinen mulle tosi kiehtova ja kiinnostava hahmo. Ja muutenkin muumit ja kaikki tämmöiset. Mut sit vielä, kun mä tosiaan sattumalta sitten, tai en nyt ehkä sattumalta, mutta siis päädyin sinne Sjökkarille silloin kesätöihin, niin sitten siellä, ja sekin oli vähän niin kuin semmoinen arpapelin kautta tavallaan. Sjökkari? Onko se on Sjökkari on siellä, siis Ahvenanmaalla. Se on Ahvenanmaalla. Saari. Joo, se on Ahvenanmaan uloin saari. Eiku niin, joo. niin sitten siellä on semmoinen niin kuin, tavallaan siinä vähän sen pääsaaren niin kuin ulkopuolella
on sellainen Shelshire-niminen saari. Ja siellä siis on semmoinen, sanotaan niin kuin Tuve Janssonin mökiksi, koska hän on siellä viettänyt paljon aikaa. Se ei ollut niin kuin se hänen se oma kesämökki, mutta semmoinen, missä hän aina välillä hän meni sinne niin kirjoittelemaan. Olisikohan se ehkä just suunnattu jotenkin jollekin taiteilijoille se mökki. Mm. Ja siellä tosiaan on semmoinen eriskummallisen näköinen katto. Eli siis se on sama näköinen kuin muu, mitä on katto. Ja sitten se Tuve Jansson sai siis inspiraatio Muumitalon kattoon tästä mökistä, tästä talosta. Ja original Muumihaus. Kyllä. Ja siellä ovet auki. No ei valitettavasti just siihen, mutta sitten siellä on semmoinen toinen, semmoinen vähän isompi, vähän niin kuin kartano tai semmoinen mökkimäinen kartano. Hmm. Sinne niin kuin saa sit mennä sisälle. Ja se on just mun yhden kaverin, joka siellä asuu siellä saarella, niin hänen isä järjestää sinne semmoisia retkiä ja sellainen, niin heidän perhe niin kuin tietää kaiken tavallaan sit historiasta siitä. Ja siellä niin kuin Tove Jansson on myös kyllä viettänyt niin kuin siinäkin isommassa mökissä aikaa. Tai siellä oli joku hänen ystävänsä, kelle hän sitten myös lahjoitti maalauksen sinne, mikä on sitten siellä mökin seinällä. Tosin nyt se on taidettu viedä se alkuperäinen niin kuin museo ja siellä on kopio paikalla. Mm-hmm. Mutta kuitenkin sillä, että tavallaan tuntuu, että sitä vähän niin kuin kulkee ehkä Tuve Janssonin jalanjäljissä tietyllä tavalla tolleen. Joo, nyt mä olin itse asiassa just viime viikonloppuna Muuminäyttelyssä Tampereella. Okei! Ja jotenkin se on vaan, siis Tuve on vaan niin inspiroiva hahmo. Okei! Ja hänkin on ollut silloin omalla ajallaan semmoinen, niin kuin, mikä se on, lasiseinän rikkoja. Onks tää, sanotaanko se näin? Niin, kun lasikaton. Ei kun lasikaton! Lasikaton rikkoja, ei lasiseinän. Niin, en tiedä, onks tää suomelle tolleen. Joo, Astarannan kiiski ja semmoinen oman tiensä kulkija ja niinku tällainen, niin ehkä siinä on sitten jotain semmoisia yhdistäviä piirteitä. Okei, sitten viimeinen kysymys. Eli millainen olisi Nean unelmamaailma, utopia? No kun tää on just semmoinen, tää on tavallaan vaikea vastata, kun mä tiedän, että ikinä ei tule ole semmoista hetkiä, että kaikki ihmiset olisivat samanlaisia. Mm. Ja muutenkin kaikki muutokset tapahtuu aina tosi hitaasti. Mutta totta kai mun unelmissa mä haluaisin, että kaikki ihmiset olisivat hereillä ja niin kuin kaikki jotenkin näkisi yhtäkkiä tämän koko hulluuden. Ja että kaikilla olisi myös sit sama aikaan se ajatus, että vitsi, että me voidaan niin kuin korjata tämä kaikki. Mm. Ja että me voidaan päästä eroon mielenterveyshäiriöistä ja kaikesta niinku semmoisesta ikävästä. Et niinku, et meidän on mahdollista oikeasti rauhoittaa meidän elämää. Ja niinku, et ei senkään tarvitse välttämättä olla mitään semmoista tosi radikaalia, mutta vaan jotenkin se semmoinen tietty semmoinen yhteinen, kollektiivinen rauhoittuminen. Ja semmoinen, niinku, että me nähtäisiin meidät toisemme niinku jotenkin hyvinä ihmisinä tai ainakin niin kuin ymmärrettäisiin toisiamme aiempaa paremmin. Ja niin kuin, niin, sitten olisihan se varmaan ihanaa, että monet löytäisi takaisin sinne luontoon ja niin kuin saisi jotenkin sen luontosuhteen silleen vähän niin kuin takaisin. Se on mielestäni vähän surullista, että miten monet on niin kuin niin erkaantuneita siitä luonnosta ja totta kai itsekin niin kuin, mutta että niin, että mun unelmamaailmassa ihmiset löytäisi sen oman voiman ja pystyisi sit sitä kautta niin kuin rakastaa itteensä ja sit rakastamaan muita ihmisiä. Niin tällainen, jos olisi mahdollista tämmönen pieni pyyntö nyt sinne ylemmälle. Kiitos. Silleen, jumala nyt, kun siis me ollaan nyt silleen bondattu tässä viime aikoina, niin kun mä mietin, että olisiko mahdollista, että me tässä just bondataan, ja me ollaan myös bondattu ihan viimeksi. Sä niin kuin mami ja Annika vaan mietittiin, että kyllä siellä varmaan kuunnellaan jossain. Joku. Joo. Joo. Okei. Okay. Musta tuntuu, että tähän on niinku ehkä täydellistä
kortti päättää. Niin! Ai niin, joo! Tää on jännittävä oikeesti. Tää on niinku se, mitä aina meidän live-chatissa niin joku aina muistuttaa, että muistakaa orakelikortti! Missä se vitun kortti? Ihanaa, että teillä on niinku nyt jo niin semmosia omistautuneita traditions. Joo. Ihanaa. Joo, ja sit se on ihanaa, kun meillä oli tossa pari kertaa ollut, niin kuin, että ollaan otettu puheluita, niin sitten joka kerta tulee kanssa, että missä on puhelut? Ihanaa omistautumista. Niin joo. Eli täällä olisi, sä saat valita useammastakin pakasta. Okay. Nature's Whispers. Siis oikeesti mä täytyy sanoa, että mä en ole ihan hirveästi silleen perehtynyt. Ei tarvii. Ei siis enää okay. Nyt ihan vaan intuitio. Okay. Nature's Whispers. Se on tosi kivoi juttu. Everyday Miracles. Crazy Sexy Love Notes. Mä en tiedä, missä varaan on. Joo, sitten Sacred Self-Care. Mm-hmm. Sitten tämmönen Oracle of the Fairies. Nice. Ja sitten The Wild Offering. Orakkeli. Ja sitten okay. Mulla on vielä tämmöset Paluu Jumalattaren luontoon Jumalatar-kortit. Okei, okay, apua. Nyt on kyllä oikea valinta. Niin. Miten monta nyt piti ottaa? Siis voit ottaa yhden tai useamman. Ihan mitä okay, vaan. Niin, sanotaan mikä pakka. Yksi pakka tuolla. Mutta no, siinä onhan siinä. Ehkä mä sanon niinku nää. Noin kaksi. Okei. Okay. Crazy sexy. No kyllä, semmoset aina kiinnostaa. Okei. Tota, otetaan täältä ensin. Täältä tota. Sitten vähän. Vähän sekoitetaan. Noin. Eli otan vaikka täältä. Ihan mikä vaan kortti, mikä silleen tuntuu jotenkin, että sä oot kiinnostunut siitä kortista. Tämä? Toi. Mm-hmm. Okei. Okay. Haluatko ottaa vielä toisen vai onko toi niinku sä oot fine ton kanssa? Tämä on nyt oikea. Okei. Okay. Ja sit otetaan... Noin viisi mielen tosta kuulta, mä haluan olla sen kohta. Kokonaan. Joo, mä haluan kuulla. Ja näin. Täällä on Sacred Self-Care. Taas. Mä intuitiolla vaan vedän sieltä joukko. Noin. Alright. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Sitten noin pois. Noin. Eli täältä tuli tämmönen kortti kuin Believe. Mä näytän tuonne, niin katsojat näkee sitten ensimmäisenä. Do you believe in life after love? Believe. Tässä on tämmönen ihana yksisarvinen ja siellä on jotain tähtiä taustalla ja vihreätä nurmikkoa. Ja sitten Sacred Self-Care -pakasta tuli. Mitä tässä lukee? Plan a vacation. Alright. Siellä on lentokone ja sitten tommonen taivas näkyy taustalla. Ja tässä on niinku tämmönen naishahmo, tai vähän naisellisen näköinen hahmo, jolla on joku tommonen kuumerkki otsassa ja näyttää tollaselta hyvin meditatiiviselta. Haluatko sä katsoa itse? Kiitos. Noin. Se oli sun toi kortti. Joo. Ja toi. Ja mä voin kohta sit vähän avata, että mitä ne ehkä tarkoittaa. Mä oon nyt. Vacation. Okei, okay, eli tässä Believe-kortissa puhutaan, puhutaan uskomisesta tai luottamuksesta. Ja täällä sanotaan, there is magic all around you. Open up to the wonders of the universe. Notice the connections and synchronicities. Follow your feelings and believe with all your heart. We successfully manifest our dreams when our feelings are in alignment with our plans. From that sacred union, the right ideas take shape, the best relationships blossom, and the stuff that's meant to be easily falls into place. Everything is possible. Eli on taikaa ihan joka puolella, minne katsotkin. Ja että avaa sun sydän ja mieli sille, että niitä on ihan joka puolella. Ja niin kuin, että on tosi hyvä kiinnittää niin kuin ekstra huomiota siihen, kun asiat on jotenkin synkassa ja vaan silleen menee tosi hyvässä flowssa. Ja sitten tässä sanotaan, että seuraa sun tunteita ja usko koko sun sydämellä.
Ja sitten tässä on myös sitä, että me menestyksekkäästi niin kuin manifestoidaan meidän unelmia silloin, kun meidän tunne, niin kuin se tunnetason kokemus on niin kuin synkassa meidän suunnitelmien kanssa. Mm-hmm. Ja sitten lukee, että niin, tästä niin kuin, tietyllä tavalla tästä asetelmasta kaikki niin kuin, ihana, kaikki niin kuin, tavoittelemisen arvon, niin se kumpuaa siitä. Ja sitten toinen kortti on tosi tämmöinen suora vihje, eli suunnittelee joku loma, joku tämmöinen getaway. Ja mä näen, että tässä kortissa niin kuin, tässä on selkeästi tämmöinen meditatiivinen teema ja lentokone. Niin. Meditoi lentokoneella. Miettinyt, että haluaisin tehdä jonnekin Intiaan tai jonnekin Balille tällaisen meditaatioretriittireissun. Joo. Sitten kun on sopiva hetki. Niin, ehkä tämä sitten niinku, no niin, mulla tuli semmoinen intuitiivinen fiilis, että tämä ehkä niinku rohkaisee sua siihen, että jos sä haluat etsiä sitä sun tietyllä tavalla, tai jotenkin niinku vielä jotenkin niinku, niin etsiä sitä sun henkistä polkua ja kaikkea niinku vielä laajentaa sitä omaa sydäntietoisuutta ja kaikkea, niin voisi olla ihan hyvä jossain vaiheessa alkaa konkreettisesti suunnittelemaan sitä, että jos sulla on ollut tämmöinen baliunelma tai joku vastaava, niin että milloin sit olisi oikeasti konkreettinen hetki, että joskus elämä vaan vie meidät niin kuin mukanaan, ja sitten me huomataan, että tiiäksä, tässä on mennyt 10 vuotta, ja mä en ole vieläkään käynyt Balilla. Niin ehkä se on hyvä silleen istuttaa semmoinen siemen sinne niin kuin ajatuksiin ja mieleen, että niin. Kyllä. Mulla tuli muuten sellainen, tai mä mietin nyt, kun ei tatsi pääse matkustamaan niin silleen helposti, niin mitä jos laittaisi jotain, vaikka jos haluaisi käydä sä Intiassa tai jotain, ja sitten just jollain jooga tai meditaatio tai jotain tällaista, niin laittaisi huoneeseen vaikka silleen, ja tekee siitä tunnelmallisen, sit laittaisi sen tämän kynttilöön, että jos laittaa jotain intialaista musaa tai jotain sitten taustalle, sit saa vähän sellaisen, niin kuin, tiedätkö, silleen, saa päässä sellaisen fiilikseen. Niinpä. Joo, siis toi on aivan ihana idea, sitä mä ajattelisin. Tehdenkin sen takia, jos mä aina välillä polttelen suitsukkeita ja jostain iltaisin pistän kynttilöitä ja sit mulla on sellainen tietty playlist, missä on kaikkea semmoista meditaation musiikkia, niin se on kyllä, se on ihana. Ja siinä niinku, siinä oikeesti pääsee sinne vähän kanssa. Ihanaa, koska siinä pääsee niinku täysin jotenkin sinne toiseen maailmaan. Kyllä. Mut ihanaa, että nyt tuli tää kortti, joka vielä kannustaa siihen. Todellakin. Ja siis niinku ei. Tai niin kuin mä näen, että ei mikään voi sit niinku oikeesti estää, jos sulla on joku unelma. Et vaikka se sit tarkoittaisi sitä, että sä et pääse sinne Balille, niin sä voit ihan varmasti sen niinku samanlaisen kokemuksen saada jossain niinku muuallakin. Mm. Just silleen, vaikka et olisi sit vaikka retriitti jossain Lapissa. Et varmasti, jos sulla on se joku henkinen toive ja tavoite, että sä haluat niinku lähteä sitä niinku jotenkin kehittämään, niin varmasti sillä löytyy paikka ja aika. Ja siitä voi tehdä semmoisen oikein reissu, jos kaipaa semmoista irrottautumista, just niin kuin sä oot puhunut siitäkin, että pitää mennä kauas, että näkee lähelle. Niin se voi olla tosi hyvä. Niin kuin. Tämä oli ihana. Joo. Ja sitten, miten mä näen tämän Believe-kortin, niin musta tuntuu, että tää on niin sua, mitä mä näen sussa tällä hetkellä. Että sulla on tosi kova usko siihen sun tekemiseen. Ja just sulla on niin auki kaikki noin niin kuin jotenkin silmät. Kaikki sun silmät on auki jotenkin. Niin että varmasti, niin että jos sä jatkat tuo samalla meiningillä, niin kaikki ovet on sulle auki. Ja just pidät sen niin kuin tosi lähellä sun sydäntä, se sun oma niin kuin oma totuus ja mitä tahansa niin kuin periaatteessa ympäriltä tapahtuu, niin se niin kuin sun sydän aina johdattaa sut oikeiden asioiden äärelle. Siis toi oli jotenkin aivan ihana myös, että toi tuli tai jotenkin, no, tavallaan tuntui, että noi on ne sanat, mitkä varmasti pitikin kuulla. Just nimenomaan se luotto siihen niin kuin, kun sehän on aina vähän pelottavaa, kun tapahtuu paljon hyviä asioita samaan aikaan. Niin on. Niin sitä on vähän sillä, että apua, että mitä tää nyt on? Ja niin kuin, että saanko me nyt edes niin kuin nauttia tästä? Varsinkin tää on jotenkin niin ironista, kun on täysin päästänyt irti siitä ajatuksesta, että musta pitäisi tulla mitään silleen isoa tai menestyksekästä tai tämmöistä. Niin sit se on outoa, että sit yhtäkkiä asiat tapahtuukin niin, että jotenkin se saavutetaan
muutkin niin sun unelmia. Ja se on outoa, mutta kyllä mä myös jotenkin pyrin nyt vaan niin kuin silleen pitää jalat maassa, mutta myös jotenkin antaa sen hyvän tapahtua. Niinpä. Niin, silleen let go. Tai niin. Jotenkin, et. Niin. Mm. Tosi helposti tulee just se, niin kuin sä sanoit, että tapahtuu hyviä asioita ja ne omat niin kuin unelmat ja tavoitteet alkaa käymään toteen, niin sitten tulee silleen, että no mitä kohta on pakko tapahtua jotain huonoa, koska eihän tämä voi niin kuin mennä näin hyvin. Tästä oli sitten sellainen huijarisyndrooma. Mä olin just tänään niin, silleen, että apua, entä jos nää jotenkin, että entä jos mä en olekaan oikeasti niin, tai silleen, että mitä ei ole. Joo, mulki on kyllä koko ajan silleen, että apua, mä en varmaan saa ketään vieraita sinne, ja no ihan nyt alkaa niin kuin tulee katuma päälle, kun noin nyt hommas mut tänne leveliin, ja mutta sitten samaan aikaan mulla on jotenkin tosi sellainen levollinen fiilis. Ihan oikeasti, että ei se nyt ainakaan auta, että sitä lähtee tuolleen pelkäämään ja stressaamaan, vaan nyt oikeasti mulla on kyllä eka kertaa elämässä sellainen fiilis, että nyt niinku annan asioiden tapahtua ja ne tapahtuu, ne tapahtuu, kun niiden tarjous tapahtuu ja ne menee omalla painolla oikeasti. Niinpä. Niin kuin, ja se on ihanaa, että olette myös oivaltanut näitä juttuja ja tekin muistatte tämän, kun teilläkin tapahtuu tässä niin siis paljon kaikkea. Siis todella ja vitsi, siis ihanaa tutustua suhun ja kiitos, toivottavasti niin kuin tullaan näkemään vielä paljon. Ja niin kuin, mä sanoin mun poikaystävällekin eilen puhelimessa silleen, että nyt se meidän vaikuttaa niin kivalta, olisiko ihanaa, jos siitä tulisi ehkä ystäväkin tai jotain. Kiitos samoin. Mulla on jotenkin niin hyvä olla tässä. Oikeesti. Niin. Tämä on ihanaa. Joo, ja mulla tuli niinku siitä, kun eilen viestiteltiin, niin tuli siitä semmoinen fiilis jotenkin. Että meillä on jotain niinku yhteisiä ajatuksia ja toiveita ja niinku näkemyksiä elämästä. Ja se on tosi arvokasta. Ja jotenkin niinku, että mikä sen parempaa kuin bondata. No älä. Bondat on niinku silleen sydänten kautta. On oikeesti ihan mahtavaa. Joo. Mahtavaa. Ja sama täytyy kyllä sanoa, että jotenkin, tai siis tavallaan, että kaikki niin kuin varmasti nyt, ketkä tätäkin katsoo, niin jotenkin se on niin kuin ihmeellistä, miten musta tuntuu, että siellä somessakin meillä on semmoinen ihana semmoinen jotenkin rakkauskukku siellä. Musta on niin jotenkin kannustavia toisilleen. Ja se on jotenkin yhteisö. Niin, ja sitten se on kuitenkin niin, kuin niin semmoista aitoa. Ja niin kuin, että en mä tiedä, tää on vaan tää on niin kuin ihana kupla. Niin on. Kyllä. Se on kyllä paras kupla, missä vaan voi olla. Että se on semmoinen kupla, missä saa tehdä omaa juttua, ilmaista omia mielipiteitä, saa muuta. Ja ei tarvitse olla kaikkien kanssa samaa mieltä kaikesta. Niinpä. Mikä sen parempi paikka niin kuin kasvaa ja kehittyä. Ja, niinpä. Safe. Kyllä. Mut niin, toivotan sulle tosi paljon onnea, Nea showhun. Onko se nimi Nea Live? Nea Live. Ja toivottavasti meidän katsojatkin löytää sinne, varmasti löytää. Eli siis se tulee olemaan Levelin YouTube-kanavalla tiistaisin kello 19. Eli nyt teillä on niinku kaksi tämmöistä naispläjäystä per viikko, eli Nean show ja sitten naisten makasiini. Kyllä, mutta kyllä siellä mulla on kyllä miehiäkin tulossa. Joo, siis tällaisia naisvetoisia. Naisvetoisia, kyllä. Ja varmaan niinku tietyllä tavalla, vaikka nyt ei halua jaotella välttämättä sukupuolen mukaan, mutta onhan siinä niinku vähän erilainen energia. On. Kyllä se on, kun me ollaan erilaisia. Vähän. Kyllä mä näen, että on aika erilainenkin, mutta niinku, tosi hyvin mä näen, että katsojat on niinku ottanut meidätkin vastaan. Me ollaan joka viikko ihan järkyttyneet siitä, että miten niinku, et miksei tää taaskaan mitään jää. Niinku, mitään negatiivisia kommentteja. Ja sit jos sinne tulee joku negis-kommentti, sit siellä on heti joku silleen, että se on puolustamassa. Niin. Ja jotenkin super söpö. Siellä on maailman ihanimmat katsojat. Tervetuloa jengiin. Ja mä oon ihan varma, että mä oon niinku aivan 100% varma, että katsojat tulee rakastua suhun ja tulee olla tosi niinku fiiliksissä siitä, mitä sä teet. Niin, no
mä toivon, että he ainakin rakastuu niihin vieraisiin, ketä mulla on siellä. Että et oli sitten mitä tahansa mielipiteitä ja ajatuksia. Niin, niin toivon, että heitä kohdellaan hyvin. Niinpä. Joo. Varsinkin sitten, jos tuo sinne jotain niinku uudenlaisia näkökulmia, niin se, että luo semmoisen turvallisen tilan. Ja mulla on kova luotto siihen, että levelin katsojat, että ne on tosi viisaita. Että kyllä ne osaa ajatella asioita niinku monesta perspektiivistä ja osaa hyväksyä kaikenlaiset näkökulmat sillä, että kun ne tuo esille sillä tietyllä tavalla. Joo, kyllä oikealla tavalla. Fiksussa seurassa olemme. Kyllä, yes. Kyllä. Mutta oliko tämä nyt tässä? Onko kellään mitään lisättävää? Vittuuksia sitten. Joo, kyllä hyvä. Oikeasti kiitos tuhannesti. Tämä oli ihan superhienoa. Kiitos ja kiitos teille kaikille. Kiitos.